Tervetuloa Kestävyysmurroksen marginaalit Argumenta-hankkeen ja tämmöiseen ministeriötapaamiseen. Olette oikein lämpimästi tervetulleita. Minä olen Anna Mustonen ja olen väitöskirjatutkijana Itä-Suomen yliopistossa ja olen tämän hankejohtajana ollut nyt reilun 2 vuotta. Me kerron ihan muutaman sanan tästä meidän hankkeesta ja sitten mennään meidän alustuksiin. Ja toivottavasti on oikein semmoinen keskusteleva tunnelma eikä tarvitse sinällään niin kuin pyytää puheenvuoroja tai muuta. Tämä hanke tosiaan alkoi 2023 vuoden alussa ja on Argumenta-hanke, joka on luonteeltaan ei ole niinkään tutkimushanke, vaan sellainen, jos on teille tuttu aikaisemmat hankkeet, niin sellainen tieteen välistä, tieteiden alojen välistä ja yhteiskunnan eri tasojen välistä keskustelua rakentava hanke. Ja tässä on meidän työryhmän tutkijoita Itä-Suomen yliopistosta, Tampereen yliopistosta, Lapin yliopistosta ja Suomen ympäristökeskuksesta eri aloilta. Meillä on ympäristö- ja kulttuuripolitiikkaa, sosiaalipedagogiikkaa, sosiologiaa, ympäristökasvatusta ollut tässä mukana. Ja projektikoordinaattorit ja sitten myös tämmöinen ajatushautomo Kreatura ja alkuvaiheessa myös tällainen Plan V on ollut tekemässä niitä meidän työpajoja, jotka on ollut se meidän niin kuin päätyökalu tässä koko hankkeessa. Ja mitä me on niin kuin erityisesti haettu hankkeessa on nämä syrjään jäävät äänet kestävyysmurroksen toimissa, politiikassa, suunnittelussa. Hanken nimi on vähän hankala. Puhutaan kestävyysmurroksesta, joka avautuu ihmiselle hyvin eri tavalla, ja sitten puhutaan marginaaleista. Ja se koko marginaalikeskustelu on aika hankala. Ei tietenkään haluta ketään niin kuin määrittää marginaaliin, mutta on pyritty saamaan sellaisia ääniä mukaan, mitkä ei siinä normaalissa päätöksenteossa niin ole ollut läsnä. Ja meidän kansalaistyöpajat järjestettiin Lieksassa, Kemijärvellä ja Tampereella, eli Lieksa ja Kemijärvi tämmöiset niin kuin vähän alueellisestikin jo syrjäseutuja, ja Tampereella sitten haettiin sellaisia kaupunkimarginaaleja keskusteluun. Ja sen lisäksi on ollut tutkijatyöpajoja ja asiantuntijaseminaareja, eli täydennetty sitä meidän oman tutkijaporukan osaamista eri alojen tutkijoiden avulla. Ja sitten pääjulkaisumuoto on ollut yleistajuiset julkaisut, eli mahdollisimman niin kuin selkeästi ilmaistua tutkimustietoa ja näiden kansalaistyöpajojen tietoa jaettu eteenpäin toivottavasti mahdollisimman hyvin sekä ääni, video että tekstimuodossa. Mutta siinä nyt ihan tämmöinen lyhyt katsaus tähän meidän koko hankkeeseen ja me palaan sitten omassa puheenvuorossa lähemmin noihin sisältöihin, mitä me on sieltä kansalaistyöpajoista saatu, mutta sitä ennen meillä on 2 hankkeen tutkijaa tässä mukana ja heillä on molemmilla myös kokemus luontopaneelista ja tuo myös sitten sieltä vähän tätä keskusteluyhteyttä siihen suuntaan myös. Mutta sen pidemmittä puheitta voisin antaa Simolle puheenvuoron. Joo, kiitoksia Anna. Ja mä oon siis Simo Häyrynen ja työskentelen Itä-Suomen yliopistossa ja oon tosiaan tälläkin hetkellä luontopaneelin jäsen. Ja mun tämä esitys sai inspiraationsa oikeastaan tämmöisestä IPBESin, eli tämän kansainvälisen luontopaneelin raporteista, 2 raportista. Toinen oli niin kutsuttu murrosraportti ja toinen kytkösraportti ja niistä tehdystä suomenkielisestä koonnista sitten. Ja pitemmittä puheitta mennään tähän esitelmään, eli ihan kestävyysmurroksesta siten, miten me siellä luontopaneelissa se ymmärrettiin, niin se on tämmöinen syvällinen yhteiskunnan rakenteiden, ajattelutapojen ja toimintatapojen nytkähdys tavallaan kohti ekologisesti kestäviä elämäntapoja ja yleensäkin tämmöistä niin kestävyysajattelua. Ja siitä vähän on erilaisia näkemyksiä, että onko se miten tietoinen tämä kestävyysmurros, vai tapahtuuko se joka tapauksessa, vai onko ihminen siellä ja poliittiset järjestelmät niin kuin ikään kuin tukemassa sitä. Ja mutta meillä se on enemmän juuri tämmöinen tietoinen ja tavoitteellinen murros. Ja sen perusteena on se, että luontokato, ilmastonmuutos ja monet muut tämmöiset kriisit koetaan eksistentiaalisina, eli sellaisina, jotka niin kuin uhkaa loppujen lopuksi
koko ihmiskunnan ja planeetan olemassaoloa. Ja sitten toinen, ehkä pienemmältä vaikuttava, mutta myös aika kova juttu ja varmaan ministeriöitä kiinnostava juttu on tämä yhteiskuntien siiloutuminen. Jossain määrin aiempien, ei välttämättä vanhentuneiden, mutta kuitenkin siis sellaisten, jotka on jossain määrin jääneet jo menneisyyteen, eivätkä ehkä kykene vastaamaan sillä tavalla näihin uusiin läpäiseviin ongelmiin. Niin tämmöinen yhteiskuntien siiloutuminen on ollut siinä niin kuin keskeisenä kummassakin näissä raportissa. Sen edellytyksenä on, eli siis että tämmöinen kestävyysmurros saadaan aikaan, niin on tämmöinen systeemiajattelu ja kulttuurin aika totaalinen murros, mikä taas vaatii herkkyyttä ja sensitiivisyyttä sen takia, että kestävyysmurros jakaa nämä pelimerkit uusiksi. Eli meillä on jo nyt tapahtunut paljon modernin yhteiskunnan kehittyessä tämmöistä yhteiskunnallisten jakojen hienojakoistumista, eli on paljon tämmöisiä hybridejä jakoja, ollaan yhtä aikaa alueellisesti ja kulttuurisesti, eli siis nämä jaot tavallaan menee päällekkäin, siellä ei ole enää semmoisia niin selkeitä perinteisiä luokkasysteemejä kuin joskus vanhemmassa yhteiskunnassa. Ja sitten tämä kestävyysmurros tuo omat uudet jakonsa siihen päälle, koska kestävyysmurros toteutuu vähän eri tahtisesti eri paikoissa. Ja silloin esimerkiksi just tämä tämmöinen perinteinen alueellinen työjako resurssiperiferiaan ja hallintokeskuksiin saa hyvin paljon uusia muotoja. Et jotkut alueet saattaa niin kuin nousta tämän kestävyysmurroksen tiimoilta erilaisilla kriteereillä ja toiset taas niin kuin painuu alaspäin. Ja tässä on niin kuin väestömuutos esimerkiksi semmoinen suuri tekijä. Ja näin ollen myös tämä oikeudenmukaisuuden kokemus vaihtelee voimakkaasti. Et kun meillä perinteisesti on ajateltu, että kun tapahtuu joku murros, niin sitten siihen sektoriin niin kuin ikään kuin kohdistetaan tämmöisiä tukitoimia ja vastaavia, niin nyt tämä kestävyysmurros on sellainen, että se vaikuttaa ihan kaikkiin. Ja meidän pitää olla tässä tunnistuksessa paljon herkempiä. Murroksen voittajia ja häviäjiä on tosi vaikea niin kuin ihan suoralta kädeltä nimetä. Ja jos me ei niitä tunnisteta, niin uhkana on tämmöiset lukkiutuneet vastarintapesäkkeet, joista nyt jo on kokemuksia, joissakin maissa paljon pahempiakin kuin Suomessa, koska Suomi kuitenkin on yhteiskuntana ehkä jossain määrin toimivampi, mutta siitä huolimatta semmoinen niin kuin tavallaan yksi skenaario on, että tämmöiset vastarintapesäkkeet niin kuin kehittyy. Ja tämä, mikä tuli tässä meidänkin hankkeessa hyvin esille, oli tämmöinen kaksoissyrjäytymisen teema, joka tarkoittaa sitä, että yhtä aikaa ollaan niin kuin alueena syrjässä ja sitten vielä siellä alueen sisällä ollaan niin kuin syrjäytyneitä siitä niin kuin sen alueen omasta kärkitematiikasta. Ja tämmöiset syrjäseutujen uudistajat ja epätavanomaiset ihmiset, jotka yleensä koetaan aika tärkeänä tämmöisen kestävyysmurroksen takia, voidaan lähteä vaikka luomuviljelystä tai kaupunkipyöräilijöistä, niin ne on sitten sellaisia, jotka ei oikein kuulu mihinkään. Ne on niin kuin vähän niin kuin tämmöisiä nonsaleerattuja yhteiskunnan osia, vaikka saattaisi olla tärkeää ottaa heidät huomioon. No sitten puhutaan paikallistamisesta paljon. Tämä on ihan kansainvälinen idea, siis se, että ensinnäkin puhutaan tästä kokonaiskestävyydestä, joka tarkoittaa, että kaikki pilarit yhtä aikaa ikään kuin tasapainossa, vähän niin kuin Titanicissa pitää ne pelastusveneet laskea, niin siinä on niin kuin hyvin tarkkaa, että ne menee niin kuin tasaisesti alaspäin, eikä niin, että yksi kulma niin kuin nopeasti, niin tarvitaan tämmöisiä siilorajat ylittävää toimintaa ja tilannekuvaa, jotta se johdonmukainen politiikka olisi mahdollista. Ja pyrkimyksenä on se, että päästään kasvutalousorientaatiosta tämmöiseen ekologisen kestävyyden takaamiseen, ja tämä nyt esimerkiksi kestävyyspaneelilla niin näitä skenaarioita, siellä puhuttiin tästä todellisten hintojen markkinataloudesta, joka tarkoittaa sitä, että ekologiset kustannukset on sisällä niissä tavallaan hinnoissa. Eli tämän tyyppisiä mekanismeja se tarkoittaa. Tuossa on linkki sitten semmoiseen blogiin, joka mä oon kirjoittanut yhteen toiseen hankkeeseen, SUO 2.0, joka koskee Ilomantsia, niin juuri tästä kokonaiskestävyydestä, jos haluatte syvemmin siihen tutustua tämmöiseen paikallisen kokonaiskestävyyden tematiikkaan. Kestävyysmurroksen paikallinen ja kulttuurinen skaalaus on koettu siis esimerkiksi YK:ssa hyvin tärkeäksi, EU:ssa on puhuttu siitä paljon, eli että no lyhyesti sanottuna, niin kaikki paikalliset tilat on hyvin omanlaisia. Siellä syntyy semmoinen aivan oma mosaikkinsa, jossa sitten niin kuin luonto ja elinkeinot ja vastaavat on niin kuin hyvin niin kuin moninaisessa ja tämmöisessä hybridissä sekamelskassa, joten sinne paikallistasolle on pakko päästä. Sitten lisäksi on tämmöiset paikallisesti aina uniikit identiteettiasetelmat näissä kansainvälisissä raporteissa, sillä tarkoitettiin erityisesti alkuperäisväestöjä, ja Suomessakin on tämä kysymys, niin kuin hyvin tiedätte,
olemassa, mutta se tarkoittaa myös paljon niin kuin pienemmässä mittakaavassa semmoista identiteettipolitiikkaa, jota tapahtuu ihan, kaikki tietää, mille tahansa paikkakunnalle kuuluu semmoinen ajatus, että 2 sukupolvea pitää elää ennen kuin on täällä kotona, niin kuin Saaristomereltä, Pohjois-Karjala ja jopa Helsinkiin. Eli siellä on aina tämmöisiä identiteettiasetelmia, joissa on myös tämmöinen poissuljennan. Siis sillä on myös hyötyjä. Vahva identiteettihän on semmoinen, jota voidaan niin kuin hyödyntää yhteisön kasvattamiseksi, mutta sitten siinä on myös tämä poissulkemismekanismi. No ideasta toimintaan. Suomellahan on ollut edelläkävijämaine ympäristökysymyksissä. Meitä on pidetty niin kuin, vähän samalla tavalla kuin aikoinaan koulutusasioissa niin tämmöisenä niin kuin edelläkävijänä ja advokaattina, joka niin kuin kertoo muille, miten asiat pitäisi tehdä. Ja edelleenkin hallitushan on sitoutunut ilmastolakiin, luontokadon estämiseen, kokonaiskestävyyteen. Hallitusohjelmassa lukee muun muassa, että suomalainen luontopositiivisuus pitäisi viedä vientivaltiksi. Tällä hetkellä ehkä ihmiset on sitä mieltä, että tarvittaisiin myös niin kuin konkreettisia signaaleja, konkreettisia toimia, että jollain tavalla näkyisi tämä, että miten tämä toimii. Ja esimerkiksi tämän Agenda 2030-raportin mukaan, niin Suomi ei tässä ekologisen kestävyyden niin kuin linjalla niin välttämättä suorita hirveän hyvin tällä hetkellä. No, mulla on tässä tämmöinen ajatus, on puhuttu niin kuin vuosikausia jalostusasteen nostosta, koska metsätaloushan tässä niin kuin on niin kuin keskeinen tämmöinen ekologisen kestävyyden alisuorittaja. On puhuttu jalostusasteen nostosta, jolla niin kuin ikään kuin päästäisiin jalostamaan myös muuta yhteiskuntaa. Eli yleensä kun mennään niin kuin elinkeinoissa korkeammalle tasolla, niin muu yhteiskunta seuraa perässä, että ikään kuin siellä alkaa se ajattelutapa muutenkin jalostua. Ja nämä kaksoissyrjäytyneet on hyvin tärkeä jengi. Se voi olla pieni jossain, mutta se voi olla hyvin tärkeä ikään kuin osallistaa tämmöiseen murrokseen. Juuri tämmöisen luontopääoman laajentamiseen pelkästä luonnonvarasta niin kuin laajempiin käyttötarkoituksiin. Ja sitten mä oon halunnut tähän nyt laittaa ihan sen takia, että mä oon juuri niin kuin ikään kuin tutkimassa tätä, ja tämä oli myös siinä luontopaneelin suosituksissa tämä biosfäärialueiden kehittäminen. Ja meillä on ollut, siis tämä biosfäärialueet on tämmöinen Unescon, tiedätte varmaan suurin piirtein mistä on kysymys, eli se on tämmöinen kestävän kehityksen mallialue, joita on sitten niin kuin ympäri maailmaa tosi paljon. Se on vähän samantyyppinen kuin tämä Unescon maailmanperintökohde, mutta ei ihan kuitenkaan. Mutta Suomessa on vain 2 biosfäärialuetta, perustettu 90-luvulla. Ja tämä on pikkasen niin kuin ihmetyttänyt, että mistä tämä johtuu. Niitä on vähän yritettykin 2000-luvulla, mutta niitä ei ole kuitenkaan tullut. On puhuttu ylisuojelun pelosta, on puhuttu luonnonvarasysteemien vahvuudesta, eli siis just tästä metsäteollisuuden hegemoniasta, joka tarkoittaa, että sinne ei tarvita mitään ylimääräisiä. Ja sitten just tämä, että sille ei ole tätä maailmanperintökohteen tunnettuutta. No, meidän idea on se, että laajennetaan kansallista biosfäärialueiden verkostoa, ja noin lyhyesti sanottuna, niin siihen tarvittaisiin sekä tämmöistä top-down, että valtiot vähän niin kuin ikään kuin tukisi, tsemppaisi ja auttaisi siinä, mutta myös sitä paikallista niin kuin ideointia. Ja mä oon itse huomannut, että aika paljon Suomessa, niin kuin ympäri Suomea on tämmöisiä ajatuksia, että olisipa kiva perustaa tämmöinen, ja meidän luonto on riittävän hyvä siihen. Ja tuossa on niin kuin hyviä syitä siihen, mitä varten se kannattaisi tehdä, se vahvistaisi paikallista motivaatiota, se toisi paikallisen tiedon, mikä syntyy siellä vuorovaikutuksessa, niin ikään kuin tämän tutkimustiedon verrokiksi, ei siis korvaajaksi, vaan nimenomaan verrokiksi ja sparraajaksi, ja sitten siinä voitaisiin hyödyntää vaikka tätä ylpeyttä paikallisluonnosta, vaikkapa juuri tässä ennallistamisessa, mutta joka tapauksessa ideana se, että ikään kuin tämä voisi olla semmoinen, tai siis on osoittautunut vaikkapa Pohjois-Karjalassa ja Saaristomerellä just niin tämmöiseksi niin kuin hyvin ihmisiä yhteenkytkeväksi systeemiksi ja semmoiseksi, missä niin kuin kuunnellaan aidosti niitä ihmisiä. Mulla on aika loppu. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos, tosi kiinnostava esitelmä ja kiitos muuten näin ympäristöministeriön puolesta niin luontopaneelin toiminnasta. Se on meille erittäin arvokas ja tärkeä paneeli ja paljon niitä asioita, mitä tässäkin, että edistetään, kun nämä on tämmöisiä ylisukupolvisia kysymyksiä, että meillä on monitieteellistä ja katsotaan asioita pidemmin kuin hallituskauden verran, mutta ehkä tuohon biosfääriajatteluun ja tässä ehkä nostan siis oma tausta, että toimin tällä hetkellä ympäristöministeriössä tutkimusjohtajana, mutta olin tuossa just 5 vuotta virkavapaalla ja vedin BSAG Itämeri-säätiöitä ja siellä perustettiin tämmöinen Saaristomeren suurin yksityinen suojelualue ja näen paljon tuossa niin kuin sun tuossa biosfääri
esimerkissä ja siinä yhtälaista, että se vaati tosi paljon sitä keskustelua, että me saatiin se oli todella paljon erilaisia edustajia, kalastuskunnan jäseniä, osa lähti heti mukaan, osa oli hyvin skeptisiä, mutta nimenomaan vaati tosi paljon sen tutkimusta, että me oli tutkijat mukana, mutta myös sen muun tiedon yhdistämistä, ja sitten oli hienoa, kun se perustettiin, niin nähdä se ylpeys, minkä se synnytti. Et mun mielestä se on jotenkin meillä on niin paljon haasteita, tämä on niin kompleksia, mutta sitten se, että nähtäisiin sitä ylpeyttä siitä luonnosta ja nostettaisiin ja tuotaisiin sitä merkityksellisyyttä ja positiivisuutta sille alueelle. Että ainakin itse sen esimerkin kautta pidän älyttömän hyvänä. Ja tässähän ei ole kyse, nyt suojelu on aina herättää, kun se on niin forever-tyyppistä, että tässähän ei puhuta tietenkään biosfäärialueesta sitten samantyyppisestä, että siellä ymmärrettävästi on sitten osalla oli erilaisia pelkoja, mutta kyllä se kummasti se keskustelu ja ihmisten huolien aito huomioiminen ja sitten tutkijoidenkin kautta pureudutaan ja keskustellaan ja tuodaan sitten se tutkimustieto siihen mukaan, mutta pelkkä tutkimustieto siinä ei riitä, se on ihan totta, että se vaatii sitä osallistamista. Mutta kiitos tästä esityksestä, siis tämä sun viimeinen nosto ja esimerkki ja ehdotus on ainakin tätä kautta niin erittäin kannatettava. Joo, kiitos. Tämä oli, mä ihan silleen, siis innostus heti, että apua, ihanaa, pakko päästä keskustelemaan. Mä siis toimin neuvottelevana virkamiehenä maa- ja metsätalousministeriössä, mutta mä toimin kokonaisvaltaisen kansallisen maaseutupolitiikan pääsihteerinä. Ja kaikki nämä asiat, siis check, on sellaisia, jotka onko maaseutupoliittinen kokonaisohjelma, ajassa uudistuva maaseutu, nämä asiat on niin kuin check, ne on siellä meillä. Me ollaan tehty tosi aktiivisesti työtä juuri näiden asioiden kanssa. Ja tietenkin mä olen iloinen, kun Päivi Armila ja Jari Lyytimäki on mukana tässäkin tutkimuksessa, koska he on niin kuin tutkinut näitä nimenomaan niin kuin esimerkiksi syrjäseutujen nuoria tai niin kuin maaseutualueet ja ympäristöoikeudenmukaisuus, kaikkia näitä kysymyksiä. Mutta niin kuin, me puhutaan niin kuin vaan eri termeillä, mä huomaan. Me puhutaan niin kuin samoista asioista, mutta vähän eri termeillä. Ja meidänhän pitää puhua niin kuin, ja keskustella yhdessä. Nyt esimerkiksi niin kuin maaseutupolitiikan neuvosto ja luontopaneeli. Meidän pitää istua yhdessä alas, jotta te tiedätte, mitä me teemme ja olemme tehneet ja on tekeillä. Ja sitten mitkä on ne teidän niin kuin teemat, asiat, mitkä te haluatte nostaa esille. Yksi asia, jos tämä kaksoissyrjäytyminen tietenkin maaseutupoliittisesti niin kuin erittäin niin kuin kriittinen. Kun me puhutaan kestävyyssiirtymästä, niin teillä tietenkin erityisesti se ekologinen siirtymä. Meillä sitten vielä lisäksi juuri tämä sosiaalinen oikeudenmukaisuus, sosiaalinen kestävyys, kulttuurinen kestävyys. Nämä asiat tietenkin myös taloudellinen kestävyys ja ekologinen kestävyys, mutta niin kuin nämä sosiaaliset kysymykset on noussut todella keskeisiksi asioiksi, koska me puhutaan ihmisten arjesta, elämästä, pärjäämisestä. Maaseutualueilla ollaan sitkeitä, et kyllä siellä pärjätään, mutta se sujuvuus. Ja sitten niin kuin tavallaan ne yhteiskunnan niin kuin perusasioiden hoitaminen ja ajantasaistaminen, niin se on yksi semmoinen keskeinen asia. Sitten just tämä biosfäärialue, niin meillä oli tuossa tämmöinen SALT-verkosto, me toimitaan eri tavalla, meillä on myöskin niin kuin T&K-hankevaroilla rahoitettuja verkostoja. SALT-verkoston toiminta on päättynyt, mutta meillä on muita verkostoja käynnissä. Ja tämä Saaristomeren biosfäärialue oli esimerkiksi semmoinen, koska me ollaan tehty työtä esimerkiksi kotiseutukasvatuksen, kotiseutualuepaikka-identiteetin kanssa aika paljon. Tämä biosfäärialueen niin kuin malli toimi just tämmöisenä esimerkkinä just siitä, että millä tavalla pystytään maaseutu-saaristoalueiden niin kuin paikallisella tasolla yhteisölähtöisesti niin kuin lähtee kehittämään sitä omaa. Ja todella hyviä, se on niin kuin jäänyt elämään, se on kehittynyt, mutta tämä on semmoinen, että kyllä, vielä paremmin ja laajemmin niin kuin koko maahan. Täällä oli muitakin asioita, mutta näistä ensinnäkin tietenkin sit se jalostusasteen nosto, mutta se edellyttää investointeja ja panostuksia osaamiseen, infrastruktuuriin, kaikkeen sellaiseen. Aivan mahtava alustus, joo. Saanko mä kommentoida tuohon ihan lyhyesti näistä kestävyysulottuvuuksista? Eli kun luontopaneelista puhutaan, niin silloin mennään tietenkin ekologinen kestävyys voimakkaasti edellä, mutta sitten kun puhutaan tästä meidän hankkeesta, tästä kestävyysmurroksen marginaalit-hankkeesta, niin me ollaan otettu nimenomaan hyvin vastaavanlainen haaste kuin siinä teidän maaseutu
kontekstissa. Eli nimenomaan se, että jos ekologinen kestävyys on kaiken perusta, niin millä tavalla kestävyysmurros toteutetaan niin, että se on sosiaalisesti kestävää ja taloudellisesti mahdollista. Ja se on se, minkä parissa me ollaan työskennelty koko tämän hankkeen ajan, nimenomaan näiden kysymysten parissa, että totta kai niin kuin meillä pitää olla elinkelpoinen planeetta, mutta jos me niin kuin konkreettisesti mietitään, että miten niin kuin elinkelpoinen planeetta ylläpidetään, niin me tarvitaan siihen todella paljon erilaisia ihmisiä ja yhteisöjä ja paikkakuntia ja kuntia ja valtioita. Ja niin kuin me tarvitaan siihen todella paljon sitä, että ketkä sen tekee. Ja se ei onnistu niin, että niin kuin talous on jotenkin niin kuin sivuutettu. Eli nämä tavallaan kaikki 3 kestävyysulottuvuutta on ollut tämän meidän hankkeen niin kuin jatkuvassa tavallaan, että miten niin kuin niitä voidaan käsitellä eri tavalla suhteessa toisiinsa, niin silloin se on todella lähellä sitä, mistä puhuit juuri. Halusin vaan tämän tarkentaa. Joo, kiitos. Mä oon tosiaan Riikka Pellikka sosiaali- ja terveysministeriöstä sieltä strategiaryhmästä. Ja me lähestytään STM:n hallinnonalalla tätä tällaisella visiolla kuin kestävä hyvinvointi nykyisille ja tuleville sukupolville. Ja se oikeastaan mun mielestä sisältää tämän koko ajattelumallin. Eli juurikin ekologinen kestävyys on se perusta, mutta sitten, että se tapahtuu, niin siihen tarvitaan ihmiset. Eli ihmiset, jotka voivat hyvin, koska jos ei ole hyvinvointia, niin ei silloin kovin hyvin jaksa pitää huolta itsestään, saati sitten luonnosta. Eli tämä on tämä lähestymiskulma, mutta sitten tavallaan, että mitkä ne on ne päätöksentekomallit eri tasoilla, niin erityisesti ollaan siihen kiinnitetty huomiota STM-hallinnon alalla ja rakennettu tähän kokonaiskestävyyteen 3 eri kestävyyden huomioimisen päätöksenteossa tällaista ohjausmallia. Jos nyt jatkaa ja nostaa, mä en muuten varmaan esitellyt itseäni, muistan, mutta siis tosiaan Laura Höijer ympäristöministeriön tutkimusjohtajana toimii, niin ehkä tähän konkreettisia esimerkkejä tähän teidän, niin taas sit meidän tontilta, ympäristöministeriön tontilta, tämä energiarakennus ja energiatehokkuus, nämä vaatimukset, niin tämähän on nyt todella iso, tämä sosiaalinen oikeudenmukaisuus, puhutaan, ja on sosiaalista ilmastorahastoja, ja mietitään sinne niitä taloudellista tukea, mutta tämä tulee nimenomaan vaikka muuttotappioalueella se, että se asunnon arvo voi olla niin alhainen, että sun pitää tehdä sinne niitä investointeja, niin se, että siinä olisi mitään takaisinmaksuaikaa, niin se ei ole kovin että voi olla, että ne on isompia ne investoinnit kuin mikä sen asunnon arvo sitten on. Mutta vaan esimerkkiä näistä haasteita, että silloin se ihmisten oma arki, jokaiselle se oma koti, se asunto, ne on kuitenkin niitä ja yhdistettynä sitten näihin vaatimuksiin, mitä tulee, niin nämä on semmoisia. Ja sitten ennallistamisasetus ja sen toimeenpano, joka nyt on vasta niin kuin käynnissä ja alussa, mutta tämä tulee olemaan myös tässä kontekstissa, niin juuri näitä asioita, mitä tässä on nostettu, ja siinä tietenkin yhteistyö Luontopaneelin kanssa. Täytyy liputtaa tälle teidän ehdotukselle tämä yhteistyö, että me tietenkin toivotaan, että Luontopaneelia hyödynnetään mahdollisimman laajasti, että vaikka ympäristöministeriölle iso, mutta just se tavoite nimenomaan on, että se on mahdollisimman läpileikkaavaa. Tarvitaan tekijöitä, ihmisiä, erilaisia paikkoja, erilaisia yhteisöjä. Ja kyllähän me nähdään, että siis viime vuosikymmen on ollut todella keskittävää. Mutta toisaalta on ollut myöskin poliittisia tavoitteita, jotka ovat toteutuneet. Nyt se haastehan on nimenomaan esimerkiksi maaseutualueilla, mutta myöskin kaupunkien alueilla. Ja maaseutupolitiikka koskettaa myös kaupunkialueita, koska 95% Suomesta on maaseutumaista aluetta. Mutta just se, että millä tavalla me niin kuin nähdään ja ylläpidetään niitä perusedellytyksiä ja just esimerkiksi asuttavuutta, että voidaan toimia myöskin esimerkiksi maakuntien raja-alueilla, Itä-Suomessa, Pohjoisessa, myöskin kaupungin läheisellä maaseudulla ja kaupunkien niin kuin keskustoissa. Että se, että millä tavalla me ymmärretään ja otetaan huomioon erilaiset paikat ja alueet. Mun mielestä siinä on yksi ihan kriittinen asia. Ja tällä hetkellä näitä alueita ja paikkoja käsitellään hyvin, hyvin eri tavalla ministeriöissä. Meillä on aika mielenkiintoista tutkittua tietoa siitä. Ja valitettavasti se kyllä painottuu se urbaani näkökulma myöskin valtionhallinnon valmistelussa. Toi oli tosi hyvä pohjustus sille mun alustukselle. Mä voisin ihan lyhyesti kommentoida, siis todella hienoja pointteja, siis erittäin tykkäsin näistä konkretisoinneista. Luontopaneelihan on jo selkeästi muuttanut vähän linjaansa, se ei ole mitenkään painottanut pelkästään ekologista kestävyyttä, vaan ymmärtää hyvin sen, mikä tässä tuli esille tästä kokonaiskestävyydestä puhuttaessa, että
että kerta kaikkiaan ekologinen kestävyys ei ole mahdollista saavuttaa, jos ei se ole tavalla tai toisella sosiaalisesti oikeudenmukaista. Eli kyllä se niin kuin on jo aika hyvällä vauhdilla läpässyt tätä. Mutta toinen, minkä mä haluan tähän tuoda sen takia, että mainitsin tuolla tuon kulttuurin, että se on semmoinen, mikä tuli näissä meidän työpajoissa esille aika paljon, että ihmiset kokee, että heitä ei niin kuin tunnisteta. Ja tämä on varmaan maaseudulla juuri hyvin yleistä. Siinä on siis sekä ne, jotka kokee olevansa syrjäytyneitä sen takia, että elävät ylipäätänsä maaseudulla, esimerkiksi maatalousihmiset, mutta sitten siellä paikan päällä on myös ihmisiä, joita ei tunnisteta edes siinä kontekstissa. Ja tämä on semmoinen niin kuin todella harmillinen tämän ikään kuin osallistamiskuvion kannalta, joka pitäisi tavalla tai toisella ratkaista, ja se on todella vaikea rasti. Kiitos. Tosiaan Kirsi-Paulina Kallio Tampereelta. Ja mun tausta on semmoinen, että mä oon tutkinut tosi pitkään poliittista toimijuutta ja erityisesti arjen politiikkaa. Ja mä oon tehnyt tutkimusta sellaisissa konteksteissa kuin lapsuuden ja nuoruuden poliittinen maantiede, eli tavallaan kartoittanut sitä, että millä tavalla lapset ja nuoret on osa poliittista maailmaa ja minkälaisia toimijoita lapset ja nuoret on ja millä tavalla meidän pitäisi ajatella siitä. Ja toisaalta viime aikoina aika paljon pakolaisuuden ja maahanmuuton tutkimusta tällä samalla idealla. Ja mä oon aluetieteestä väitellyt tohtoriksi, eli nämä aluekysymykset, ja olen tutkinut esimerkiksi kaupunkiseutukehitystä aika paljon, ja siinähän suhteessa tämä nimenomaan kaupunkiseutuvetoisuus on se pitkälti se iso kysymys, että mitkä alueet syrjäytyy, kun toiset lähtee veturien mukaan. Mutta se erityinen tematiikka, josta mä puhun tänään, on ympäristökansalaisuus, ja ympäristökansalaisuus on, mä oon kansalaisuuden tutkimusta tehnyt aika pitkään, ja nimenomaan sellaista eletyn kansalaisuuden, arjen, jokapäiväisen, jokaisen ihmisen, mitä kansalaisuus on, kun ihmiset elää sitä ja tekee sitä, eikä välttämättä ollenkaan itsekään ajattele itseään niin kuin kansalaisina tekemässä tietynlaisia asioita. Tämä ympäristökansalaisuuden tematiikka on sellainen, jonka parissa on työskennellyt tässä nyt joitakin vuosia. Ja me tehtiin siitä luontopaneelissa sellainen raportti, joka tuli ulos tuossa viime vuoden loppupuolelle, ja mulla on siitä tuosta muutama nosto, ja siinä on ne politiikkasuositukset on sellaisia, että ne on aika konkreettisia ja selkeitä, jotka voi olla myös hyödyllisiä, tiedättekö, siihen törmännyt aikaisemmin. Mutta se niin kun, ympäristökansalaisuuden niin kun, osalta nimenomaan tämän kestävyysmurroksen kannalta, niin nostin tähän niin kuin neljä asiaa. Et ensinnäkin se, että kansalaiset on tunnistettava merkittäväksi voimavaraksi kestävämmän maailman rakentamisessa, niin sehän on se, mistä me ollaan puhuttu tässä nyt oikeastaan koko ajan. Eli tämä ei onnistu, tämä kestävyysmurros eikä mikään siirtymä ilman, että me niinku tunnistetaan, että niinku ihmisten pitää pystyä olla siinä jollain lailla mielekkäästi mukana, itselleen mielekkäästi ja niinku kontekstuaalisesti mielekkäästi. Ja tämä tarkoittaa niin kuin kaikkia ihmisia, eri puolilla maata asuvia ihmisiä, eri ikäryhmistä olevia ihmisiä, erilaisissa elämäntilanteissa olevia ihmisiä. Kaikkien pitäisi pystyä jotenkin kokea, että niin kuin, mä voin olla tässä mukana ja mun maailma niin kuin mahtuu tähän. Ja mun, niin kuin, just mitä sanoit, siitä niin kuin tulevaisuuden sukupolvien maailma, että niin kuin se on mulle niin kuin mahdollisuus, eikä niin, että se on mulle joku, niin kuin, että ai mulle jäi tämä niin kuin huono oksa käteen. Et se on tosi niin kuin tärkeä siinä, että miten me ajatellaan siitä eletystä kansalaisuudesta. Ja sitten se niin kuin oikeudenmukaisuusnäkökulma, että niin kuin kaikilla pitää olla mahdollisuuksia, ja se, niin kuin missä tullaan sitten taas niin kuin valtion rooliin ja tällaiseen niin kuin julkiseen ohjaukseen. Että kaikilla ihmisillä pitää olla mahdollisuuksia toimia ympäristökansalaisena, ihan riippumatta siitä, mitkä sun resurssit on tai mikä sun elämäntilanne on, missä sä asut. Et jos me ajatellaan, että vaan ne voi toimia ympäristökansalaisina, joille se on jotenkin niin kuin helposti tarjolla, niin silloin me nimenomaan tehdään sitä syrjäyttämistä aktiivisesti. Me niin kuin aktiivisesti työnnetään tiettyjä ihmisiä, tiettyjä niin kuin paikkoja, tiettyjä ihmisryhmiä niin kuin pois siitä kestävyysmurroksen minkäänlaisesta imusta. Eli se on niin kuin tosi tärkeä asia. Ja tähän liittyen niin kuin, musta on niin kuin tosi tärkeää tunnistaa se, että tämä niin kuin kuluttajakansalainen, yksilökuluttajakansalainen on yhtä aikaa niin kuin ongelma ja ratkaisu, niin se on hirveän kapea ajatus siitä, että mikä on niin kuin ihmisen rooli kestävyysmurroksessa niin kuin kansalaisena. Ja tarvitaan erilaista tiedollista ja toiminnallista tukea siihen, että niin kuin, eri sektoreilla ja eri elämänalueilla pystytään toimimaan ympäristökansalaisina. No, tuossa mä pohdiskelen tuolla Kangasniemen huudeilla, että onko tämä hyvä idea käyttää tämä
vanha kuusi muistaakseni niin energiapuuksi. Ja päädyin silloin miettimään, että täytyypä ottaa selvää, että mitäs kaikkea se niin kuin energiapuu oikein tarkoittaa. Ja tällä tavalla mun mielestä voi tuoda niin kuin hyvin näkyväksi sitä, että vaikka sä niin kuin minkälaisessa työssä oot, mä toimin siis ympäristökasvatuksen professorina, niin mulla ei ollut siitä oikein hyvää kuvaa. Niin se mun mielestä kuvaa sitä tavalla, että ihan sama missä yhteiskunnallisessa positiossa me ollaan, niin meille tulee koko ajan vastaan erilaisia asioita, jos me voidaan niin kuin päätyä miettimään, että hei, pitäisikö ottaa selvää ennen kuin sanon suoraan, että onko se hyvä idea vai ei, että tämä menee energiapuuksi, niin mitäs mä ottaisin tästä asiasta selvää. Ja tämä on niin kuin hirveän niin kuin tärkeä asia siinä niin kuin ympäristökansalaisuuden ajatuksessa, myöskin jos ajatellaan koulutusta, että niin kuin opettajien ja koulutuksen piirissä työskentelevien ihmisten niin kuin ei pitäisi ajatella, että jos mä en niin kuin tiedä varmasti jostain asiasta, niin mä en voi sitä opettaa tai me ei voida käsitellä sitä täällä koulutuksessa, koska asiat muuttuu niin nopeasti ja on niin moniselkoisia, jos miettii vaikka niin kuin ilmastonmuutoksen ja luontokadon niin kuin yhteyttä. Se on niin vaikea, että ei kukaan tiedä kaikesta, eikä moni ei tiedä niin kuin paljon mistään. Mutta se tavallaan, että jos on niin kuin ajatus siitä, että voidaan ottaa selvää, voidaan yhdessä perehtyä, voidaan niin kuin ruveta niin kuin ymmärtämään paremmin. Ja sen jälkeen niin sit ehkä niin niitä mielipiteitä muodostaa ja muuttaa niitä asenteita siltä pohjalta, että nyt kun me ollaan otettu selvää, niin tästä voi ehkä ajatellakin vähän enemmän tohon suuntaan, kun aikaisemmin mun ajatus oli enemmän tohon suuntaan. Et se on sitä niin kuin ympäristökansalaisena kehittymistä ja ympäristökansalaisyhteiskunnan tavallaan, niin kuin, millä tavalla niitä hartioita vankistetaan. Et se on tosi tärkeää. Ja sitten niin kuin se tavallaan just se roolitus, mistä sanoin, se niin kuin kuluttaja, että kuluttaja on vaan yksi rooli, mikä on ihmisille tarjolla, mutta mitä olen tuohon diaan nyt niin kuin listannut, niin niitä on ihan hirveästi niitä rooleja, missä ihmiset voi toimia. Ja yksi hirveän tärkeä on esimerkiksi työntekijänä ja yrittäjänä tai opiskelijana tai missä sä niin kuin sitä arkeessa vietätkään koululaisena tai vaikka päiväkodissa niin kuin päiväuraa tekevänä lapsena. Eli tavallaan ne arjen ympäristöt, missä me eletään, niin ne on niitä niin kuin kansalaisuuden paikkoja. Ihan yhtä lailla kuin sitten joku kuulemistilaisuus tai joku muu harvinainen tilaisuus, jossa käyt vaikka äänestämässä. Niin kuin kansalaisella on sen paikka niin kuin joka paikassa. Ja meidän pitäisi silleen ruveta ajattelemaan niin kuin ympäristökansalaisuudesta, että se on, niin kuin sellainen niin kuin missä tahansa tapahtuva niin kuin jollakin tavalla ympäristön puolesta toimiminen, ja oppiminen on osa sitä toimimista ja toimijuutta. Se, että niin kuin on niin kuin avoin oppimaan lisää, ymmärtämään paremmin, olemaan niin kuin valmis niin kuin jostain omasta niin kuin ajatuksesta, luopumaan siitä ja ymmärtämään, että en mä voinut tietää paremmin, nyt mä tiedän paremmin, niin ei se ole niin kuin noloa, että mä en aikaisemmin osannut, vaan että nyt mä sitten tiedän, mitä mä sitten energiapuusta haluan sanoa siellä luennolla, kun mä oon vähän ottanut selvää. Eli tällä tavalla jotenkin se niin kuin ympäristökansalaisuus on tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen, yhteinen eletty asia. Ja lopetan tämän mun puheenvuoron tähän luontopaneelin selvitykseen. Siitä on siis pitkä selvitysrapsa, mutta sitten siitä on tuommoinen lyhyt päättäjäyhteenveto. Siihen suosittelen tutustumaan, jos ette ole vielä törmännyt. Siinä on 10 suositusta, josta nämä ensimmäiset 3 on ehkä niin kuin eniten tähän meidän marginaalihankkeeseen linkittyviä. Ja voidaan keskustella sit mistä tahansa näistä suosituksista, jos haluatte enemmän. Mutta siinä on ensimmäisenä niin kuin nimenomaan tämä, että muodolliset, mutta erityisesti myös epämuodolliset niin kuin ympäristökansalaisuuden muodot ja paikat tulee tunnistaa paremmin, jotta niitä voidaan niin kuin huomioida, että ihmisillä on jo eletyssä elämässään tosi paljon kaikkea, mitä voidaan niin kuin tunnistaa ja vahvistaa ja tukea. Ja sitten tämä yhteisöllisyys, eli että ei niin, että ympäristökansalainen on joku yksilö, joka kantaa jonkun hirveän vastuun ja ahdistuu, vaan että se on niin kuin yhteisöllinen asia, yhteiskunnallinen, mutta myös yhteisöllinen asia, mitä se kansalaisuus on. Ja sitten, että on erilaisia ryhmiä, niin kuin tässä lapset, nuoret, maahanmuuttajat, vammaisryhmät, jotka täytyy tunnistaa kansalaisena ihan siinä kuin kaikki muutkin. Ja joskus vaikka vähän enemmän. Eli tavallaan se, että niin kuin se ei ole niin kuin joku tällaisen niin kuin tietynlaisen stereotyyppisen aikuiskansalaisen asia toimii tässä yhteiskunnassa. Erilaiset koulutuksen kysymykset ja kasvatuksen kysymykset on tietenkin olennaisia. Peruskoulun tulevaisuustyöhanke, jota Berneliuksen Venla vetää, niin on äärimmäisen tärkeä tässä ja tehdään yhteistyötä hänen kanssaan. Sitten nämä niin kuin viestinnälliset asiat, eli meidän suuri osa meidän niin kuin väestöstä ei ole muodollisen koulutuksen piirissä
ainakaan jos otetaan jotain lyhyitä niin kuin täydennyskoulutuspätkiä. Eli meidän täytyy ajatella, että meidän niin kuin tämmöinen ympäristökasvatus, niin meidän pitää pystyä myös niin kuin aikuisväestöön sitä jollakin tavalla kohdentamaan, jotta ihmiset niin kuin pääsee tavallaan siihen kestävyysmurrokseen mukaan sillä tavalla, että tulee tietoa ja ymmärrystä paremmin. Luontoyhteys, tietenkin luontopaneelin mielestä tärkeä. Tutkimuskysymykset tärkeitä ja myös tämä siis tutkimuksen jalkauttaminen, mitä tällä hetkellä esimerkiksi tehdään. Tämähän on koko hanke, siis tutkimuksen jalkauttamishanke. Tässä ei ole tehty tutkimusta varsinaisesti ollenkaan, vaan nimenomaan sitä, että miten tutkimusta jalkautetaan. Ja luonnon monimuotoisuuden seuranta, siinä erityisesti sitten tällaiset niin kuin erilaiset tiedon yhteistuottamisen muodot sen tyyppiset esimerkiksi niin kuin, kansalaistieteen menetelmät, joita nykyään myös yhteiskuntatieteessä käytetään, itsekin käytän omassa tutkimuksessani, niin tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten tuossa on tuollainen visio vuoteen 70 vielä olemassa. Mutta mä lopetan tähän, niin voidaan keskustella niistä asioista, mitkä teitä tässä erityisesti kiinnostaa. Jos mä mietin niin kuin omaa itseäni valtion virkamiehenä tai henkilönä, no mulla on semmoinen työ, että niin, koska mä teen poikkihallinnollista työtä, mä joudun seuraamaan, minä seuraan kaikkia hallinnon aloja. Ja sitten mä mietin niitä just siitä, että maaseutualueiden, toimijoiden, yhteisöjen, yrittäjien, elinkeinotoimijoiden, julkisen hallinnon näkökulmasta ja mitkä ne kerrannaisvaikutukset on. Ja sitten mä mietin myös sitä kaupunkia. Ja sitten just tämä, mitä sä sanoit, että meidän pitää niin jotenkin niin oppia uutta, ottaa selvää. Mitä tämä tarkoittaa, niin tämähän on niinku aivan valtava hyvä. Siinähän meillä on tosi tärkeä tehtävä myöskin julkisella niinku hallinnolla, virkahenkilöillä, että me ikään kuin tehdään ne tiedot niinku näkyviksi ja selkeiksi, että me niinku tavallaan tiedolla myöskin tuetaan. Jos me luetaan julkisia asiakirjoja, niin nehän voi olla todella vaikeita, että mitä tällä oikeasti haetaan. Ja mitä tässä oikeasti nyt tehdään. Yksi semmoinen juttu, mitä mä tietenkin olisin toivonut, että siellä olisi niinku se paikka-aluetietoisuuden lisääminen. Se puuttuu teidän. Kyllä se siellä on mukana. Katso, lukee se rapsa. Joo, kiitos. Ja raportti olikin kyllä tuttu. Tuo ruohonleikku, mutta sitä mä oon käyttänyt kotona. Mies oli ainakin tosi tyytyväinen, että on hiilensidontaa lisätty pihalla ja vähennetty ruohonleikkuutta. Nämä on hyviä. Ja ehkä tämä itse asiassa onkin hyvä niin kuin jatko myös tuohon, että nyt taas tämä helpolla nyt vertautuu, puhun nyt ympäristöministeriöstä, mutta myös siitä, se on hyvä, kun vaihtaa pöydän puolta, kun oli siellä yksityisessä Itämeri-säätiössä. Me itse asiassa Itämeri-koulua ja tehtiin todella paljon juuri tämän tyyppistä. Eri toimijoilla on niin kuin eri mahdollisuus tehdä. Ja nyt sitten kun on palannut ympäristöministeriöön, niin vähän se kapulakieli ja nämä termit. Nyt puhutaan kestävyysmurroksesta. Katoin, teillä oli hyvä linkki, kun kadulla on kysytty, että mitä se tarkoittaa. Ja mä ymmärrän, mutta sitten on muita termejä, kun se ei ole se ainoa termi. Meillä on niin valtava määrä, että välillä vähän semmoista niinku termiviidakko pois. Se voi niinku, tavallaan ne asiat ja konkreettiset esimerkit siellä kiinnostaa, mutta sitten se voi olla, niinku, kansalaisen voi olla aika niinku pois luotaan, että ei ymmärretä enää, että leikitään vähän termeillä ja pyöritellään. Mutta just se, että avattaisiin niitä asioita niin, että se on helposti ymmärrettävää. Ja sitten ehkä yksi asia, minkä haluan tästä nostaa sitten, mikä tehty vahvasti nyt sitten ympäristöministeriön tontilla, tämä monimuotoisuuden seuranta. Itse haluaisin korostaa sitä niin kuin ympäristön tilan seurannan tärkeyttä, että myös että nähtäisiin, nyt mietitään vaikka ennallistamissuunnitelmaa, sen toimeenpanoa, että myös nähtäisiin, mitä siellä luonnossa tapahtuu. Ja meillä on tosi hyvää nyt niin kuin teknologista mahdollisuutta ottaa mukaan, tehdä sitä kansalaistiedettä, että voidaan, koska ja meillä on resurssitkin vähissä, että sehän on hyvä, että me voidaan yhdessä tehdä sitä seurantaa, mutta myös menetelmiä kehittää sitä ympäristön tilan seurantaa, hyödyntää sitä uutta teknologiaa hyvällä tavalla tässä ja saada enemmän sitä parempaa seurantaa siitä toiminnasta. Ja sitten yksi, minkä haluan ehkä myös semmoinen henkilökohtainen, mulla oma nuori, 3 tytärtä, yksi tytär toimi ilmastodelegaattina ja sitäkin kautta ja on tehnyt paljon näiden nuorten kanssa ja myös ympäristöministeriöhän tosi vahvasti on kaikki, on Nuoli, on nuorten tämmöistä ympäristöluontoryhmää, tehdään paljon nuorten siis allianssin kanssa, jos on näitä nuorisoa, niin se on ollut tosi hienoa kyllä huomata. Ja sanoisin, että Suomi on musta siinä, niin kun vertaa muihin vaikka Euroopan maihin, niin me tosi vahvasti meillä on nyt nuoria mukana ja on erilaisia toimia ja nostetaan heitä ja mietitään, miten heitä saadaan tähän mukaan. Mutta kaikki nämä toimet yhdessä on tosi tärkeitä, että saadaan niitä eri ryhmiä mukaan. Ja siis tosi arvokasta työtä, että tässä voisi vaikka mihin tarttua, mutta ehkä nostaa nyt nämä, mutta taas tosi innostava puheenvuoro ja helppo olla samaa mieltä. Saanko mä kommentoida ihan lyhyesti?
tuli tämä ennallistamisasetus ja paikkatietoisuus, kaikki ne on mun niin kuin leipälajia. Niin ihan tämä, siis semmoinen kokemus viime viikolta. Meillä oli tämmöinen ekskursio mun toisessa hankkeessa, tämmöisessä Suo-Ilomantsi-hankkeessa, niin Ilomantsissa suolla, ja siihen liittyi vaikka mitä. Siinä oli tämmöinen historia, ja pienyrittäjä, ja sitten oli tämmöinen niin kuin metsätalouden murros, niin kuin pisteet. Ja siellä oli lukiolaisia, ja sitten siellä oli Riverian, eli meidän ammattiopiston kaivuriopiskelijoita, siis kaivinkoneen kuljettajaopiskelijoita. Ja nämä kaivinkonekuljettajaopiskelijat on just semmoinen niin kuin perinteinen esimerkki, jota käytetään, että ne on niin kuin tämän kestävyysmurroksen häviäjiä. Että niiltä hommat loppuu ja muuta. Nyt niin kuin ikään kuin täällä Tornaattorin, eli tämän metsänomistajayrityksen niin kuin mies selitti, että ei teiltä hommat lopu. Tämä ennallistamissuunnitelma, koko se prosessi, mitä tarvitaan, niin sehän niin kuin nimenomaan lisää töitä. Teille tulee ihan uusi, te nyt niin kuin tukitte niitä ojia tällä kertaa. Ja siellä oli jätkät aivan innoissaan, ne oli pääsääntöisesti miehiä, siellä ei ollut yhtään naiskaivinkonekuljettaja-opiskelijaa, tosin niitä kuulemma on. Mutta joka tapauksessa ne oli aivan innoissaan, ne kerääntyi sen Tornaattorin miehen ympärille ja kysyivät kesätöitä ja muuta kaikkea. Siinä on niin kuin semmoinen twisti. Siinä on tulossa niin kuin ikään kuin ympäristökansalainen vähän niin kuin puolivahingossa tästä kaivinkonekuljettajasta, joka on aikaisemmin ollut ehkä just se niin kuin kuva tämmöisestä niin kuin vihollisesta, joka tuhoaa luontoa. Mun mielestä tämä on niin kuin mahtava, jos tämän ennallistamisen saa todella menemään näin. Tämähän on tietysti vain tämmöinen aika hyvä niin mieluisa kuva, mutta niin toivotaan, että se on tosi hyvä konkreettinen esimerkki. Toinen, mihin haluan tarttua tuossa ympäristösuhteessa, on se, että kun suomalaisista tehdään niin kuin jotain barometrityyppisiä juttuja, niin sanotaan, että Suomella on hirveän vahva luontosuhde ja suomalaiselle luonto on kauhean tärkeä. Mutta niissä ei koskaan kysytä, että millä tavalla ihminen ymmärtää luonnon monimuotoisuuden tai mitä tietää siitä. Ja se olisi yksi tällainen vastaava siirtymä. Meidän pitäisi niin kuin lakata ajattelemasta, että se mikä ihmisille on luontoa on niin kuin joku lukittu asia, vaan nimenomaan se, että ihmisten pitäisi oppia ymmärtämään paljon paremmin luonnon monimuotoisuutta ja sitä pitää pystyä tukemaan, jotta ihmiset voi muuttaa niiden luontosuhdetta kestävämpään suuntaan, mitä se suomalaisille todellakaan tällä hetkellä ole. Aika monen luontosuhde perustuu täysin riistettyyn, hirvittävän köyhdytettyyn luontoon, joka on ihanaa suomalaista luontoa. Mutta jos sulla ei ole mahdollisuutta ymmärtää sitä monimuotoisuutta, niin et sä näe sitä köyhyyttäkään. Musta se on tosi tärkeää. Saanko mä seuraavaksi tarttua? Joo, siis tosi hyvää arvokasta keskustelua ja hyviä näkökulmia ja kommentteja. Mä mietin just tätä, että millä tavalla ikään kuin se työyrittäjyys ja siis ihan semmoinen, että maaseutualueella väestöstä 9% ovat alkutuotannossa töissä. Niin kuin totesit siinä alussa, että maaseutualueella asuu huomattavasti paljon muitakin ihmisiä. Siellä on suurin työllistävä toimiala on sosiaali- ja terveystoimiala maaseutualueella. Toki siellä on suuria muutoksia käynnissä. Toiseksi suurin on teollisuus. Että millä tavalla, niin mehän just tätä, että me jotenkin aika paljon just tästä, että mikä se luonnon monimuotoisuus. Tällä hetkellä meillähän on Euroopan yhteinen maatalouspolitiikka, CAP-suunnitelma Suomessa. Siellä on tietenkin tosi paljon toimia niin kuin luonnon monimuotoisuuden, ympäristön, ilmaston niin kuin toimenpiteiden rahoituksen edistämiseksi. Ei vain maatalouspuolella, vaan sitten meillä on se maaseudun kehittämisen puoli. Tässä on tosi paljon mahdollisuuksia niin kuin suoraan myöskin tarttua näihin tämänkin niin kuin hankkeen politiikkasuosituksiin ja toimenpidesuosituksiin, koska siellähän on tällä hetkellä rahoitusta saatavilla ihan konkreettisiin toimiin. Ja ne voi olla yleishyödyllisiä investointeja, ne on kehittämishankkeita, koulutustiedon lisääminen. Nyt mun olisi pitänyt ehtiä, mutta olisi pitänyt kollegalta kysyä, että kuinka paljon on jo rahoitettu hankkeita, jossa esimerkiksi luonnon monimuotoisuus on niin kuin siinä hankkeen niin kuin tavoitteena. Mutta sen mä tiedän, että yksi mikä mun mielestä on ihanaa, liittyen just tätä, mitä sä toit esille, Simo, että nämä muuttuu, myöskin nämä, niin kuin, että millä tavalla toimitaan ympäristökansalaisina, ilmastokansalaisina, tai yrittäjinä. Niin tässä on myös tämmöinen, en tiedä, oletteko kuulleet tämmöisestä maaseudun paikkaseksikkyys-ilmiöstä, mutta siinä esimerkiksi niin ihan luonnon monimuotoisuus, se voi lähteä niin kuin,
vaikka niin kuin pörjäisistä, hunajasta, ihan niin kuin luonnon monimuotoisuuden tavoitteiden edistämisestä, ja sitten se lähtee johonkin niin kuin yrittäjyyteen, joka voi olla globaalia yrittäjyyttä, mutta se lähtee sieltä paikallistasolta niin kuin kasvamaan, ja sen päällimmäinen tavoite on niin kuin luonnon monimuotoisuus, ja sitten se vielä niin kuin yhdistää sen paikallisen kulttuurin, se yhdistää sen paikallisen luonnon, historian, ihmiset, yhteisöt, ja sitten se yhdistää maaseudun ja kaupungin. Ja tämäkin on semmoinen, että niin kuin nämä muuttuu, mutta me ei välttämättä aina pysytä perässä, koska nämä menee niin nopeasti jotkut asiat. Ja sitten toisaalta tietenkin on just se, että millä tavalla me sitten seurataan näitä muutoksia, koska mun mielestä on nyt tosi kiinnostavaa, millä tavalla seurataan esimerkiksi työllisyyden, yrittäjyyden edistämisessä, työpaikkojen, yritysten luomista maaseutualueilla tässä vaikka sitten kun ennallistamissuunnitelma on lyöty lukkoon ja toimenpiteet niin kuin lähtee liikkeelle. Koska tällä hetkellä siis meillä on valtavan hienoa tilastoa ja tilastointia Suomessa, mutta nyt meillä on oikeasti tarve lähteä seuraamaan vähän tarkemmin. Ja mun mielestä niin kuin toimialakohtaisesti, siis en mä tiedä, Laura, osaako sanoa, että millä tavalla esimerkiksi seurataan vaikka niin kuin ilmastotyötä, ilmastoyrittäjyyttä, ympäristö, just tämmöistä koska nehän on eri sitten toimialojen alla. Me ei välttämättä päästä kiinni siihen, että miten tämä nyt oikeasti kehittyy. Ja tässä on niin kuin aukkopaikkoja. Joo, suoraan tuohon, ja mä puhuin enemmän ehkä sitä luonnontilan, miten se luonnontila ja sen seuranta, mutta en ole asiantuntija, en osaa sanoa, vaan sen, että hirveä painehan on vähentää sitä rahoitusta seurannasta ja tilastoinnista ja kaikesta, että on tosi tärkeää nostaa nyt tästä ennallistamissuunnitelmaan tämän toimeenpanon yhteydessä ne tarpeet jo tässä vaiheessa, että jos sitä rahoitusta saisi, jos tarvitaan uusia seurantaindikaattoreita sinne. Joo, aivan mahtavaa keskustelua ollut ja selvästikin tämä on ollut tarpeellinen tilaisuus ja toivottavasti poikii jotain jatkotoimenpiteitä ja yhteistyökuvioita, mutta me lyhyesti käyn läpi, mitä meillä tässä hankkeessa nyt on ollut ja miten me marginalisaatiota on tässä hankkeen aikana käsitelty ja minkälaisia kysymyksiä siinä kohdattu. Meillä on tosiaan julkaistu tämä raportti syrjivästä siirtymästä kestävään kestävyysmurrokseen, mitenköhän se nyt menikään, mutta joka tapauksessa, jossa yritettiin ottaa haltuun ihan valtavan laaja aihepiiri ja myöskin siellä työpajoissa käsitellyt valtavan laajat aihepiirit, että se on vaan sellainen ikään kuin pintaraapasu, mutta keskitytään nyt enimmäkseen näihin marginalisaation kysymyksiin. Ja marginalisaatiota me lähestyttiin tämän alueellisen marginalisaation ja sosiaalisen marginalisaation kautta, niin kuin Simokin tuossa jo omassa alustuksessaan mainitsi. Ja näistä kaksoissyrjäytyvyydestä tai muusta sellaisista niin kuin niistä alueiden sisällä tapahtuvista marginalisaatiosta oli paljonkin niissä meidän työpajoissa ihan niin kuin konkreettisia esimerkkejä ja sellaiset ryhmät, joita me itse niin kuin jotenkin tutkijoina etukäteen ajateltiin, että on marginaalissa, niin sitten kääntyikin vähän niin kuin ikään kuin päinvastoin, että miten siellä niin kuin paikallispolitiikassa, mitkä äänet siellä monistuu ja on vahvoina ja mitkä jää enemmänkin sivuun. Ylipäänsä keskusteltiin paljon tästä niin kuin jalkoihin jäämisestä, siitä, että toiset pärjää ja toiset ei. Se jakolinja niin kuin ikään kuin on sen välillä. Ne, jotka pysyy kyydissä ja ne, jotka tippuu pois pelistä. Ja sitten toisaalta tämä polarisaatio, niin kuin, se ei tullut siellä meidän keskusteluissa varsinaisesti esille. Me toivottiin, että olisi saatu hyvin erilaisia ihmisiä paikalle, että me olisi voitu ikään kuin olla sitä keskusteluyhteyttä rakentamassa, mutta siihen me nyt ei saa päästy, että monissa muissakin tutkimushankkeissa käynyt ilmi, että toki näitä niin kuin syrjäytyneimpiä ihmisiä on hyvin hankala saada osallistettua ylipäänsä keskusteluun. Mutta se yleinen niin kuin ilmapiiri oli se, että ne, jotka siellä keskusteli ja tätä tulevaisuutta visioi, niin piti ikään kuin heidänkin puoltaan ja sitä heidän niin kuin ääntä esillä. Ja se, mikä tässä koko hankkeessa oli se alkuperäinen ajatus, oli tämän ekologisen ja sosiaalisen kestävyyden yhteyden niin kuin tarkastelu. Että se on ollut koko ajan meillä se, mistä me ollaan niin kuin keskusteltu eri kulmilta. Ja sitten ehkä sellaisena niin kuin toiveenakin ollut, että hankkeen myötä syntyisi jotain ideoita siitä niin kuin konkreettisesta työstä, mitä voi
tapahtua sen saralla, mutta toivottavasti sitten jatkohankkeissa niihin syvemmin. No, kuten tässä tulikin jo esille, nähdäänkö niin kuin kestävyysmurros ikään kuin urbaanina projektina. Kaupungistuminen tapahtuu kaikkialla, mutta me myös niin kuin tietoisesti ajetaan ihmisiä kaupunkeihin, ja mikä sen kaupungistamisen vaikutukset sitten on siellä kaupunkialueella ja mitä siitä seuraa sitten maaseutualueelle. Me pikkusen Tampereella niin kuin nähtiin jo vähän sitä niin kuin ikään kuin kasvavan kaupunkiseudun niin kuin keskustelua ja niitä riskejä ja ongelmia, mitä siellä on syntynyt. Tampereella varsinkin puhuttiin näistä katkoksista niin kuin alueiden välillä, sekä kaupunki- että maaseudun välillä, ja sitten myös siellä kaupunkin niin kuin lähiöiden välillä ja eri väestöosien välillä. Ja toivottiin, niin kuin tässä tulikin jo esille, niitä kohtaamisen paikkoja, siis konkreettisia paikkoja, sellaista kaupunkisuunnittelua, että ihmiset kohtaa, sellaista niin kuin asuntorakentamista, että ihmisillä on kohtaamisen paikkoja, ja että sitä niin kuin poteroitumista ei pääsisi tapahtumaan. Ja yksinäisyyttä, siitä keskusteltiin nimenomaan tässä kaupunkikontekstissa. Sitten puhuttiin käytöstavoista siitä, että ihmiset ei enää niin kuin kohtaa toisiaan, ne ei edes tervehdi toisiaan. Että tämmöinenkin niin kuin ihan semmoinen niin kuin jotenkin normaaliin arkiseen käyttäytymiseen liittyvä asia. Ja sitten maaseudut ja syrjäseudut, että miten ne kuuluu tähän kestävyysmurrokseen. Kokeeko ihmiset siellä olevansa osana niin kuin ylipäänsä kestävyysmurrosta tai sitten näiden vihreän siirtymän toimien suunnittelussa, ja miten nämä niin kuin hyödyt ja haitat jakautuu alueiden välillä, ja kohdellaanko maaseutua vaan niin kuin resurssiperiferiana, ja minkälaisia uhkakuvia siitä syntyy, ja tuleeko sitten sitä niin kuin vihreän siirtymän toimien vastustamista ihan vain sen takia, että meitä ei kuunnella, ja että niitä murroksia on maaseutualueilla ollut lukuisia, ja tämä on vain niin kuin yksi lisää niin kuin taakka näille alueille, että sitä niin kuin yhteyttä ilmasto- ja kestävyystoimien välillä voi olla hyvinkin hankala nähdä. Ja sitten toki muuttotappio ja niin kuin, että alueiden väestön muutokset, väestötilanne niin puhututti hyvinkin paljon tietenkin, ja sitten palvelujen saatavuus. Mutta keskityttiin tietysti lähinnä nyt tähän kestävyyskysymyksiin. Ihan lyhkäisesti mainitsen näistä eri työpajoista. Lieksassa meillä oli erityisesti puheessa maan ja luonnonkäytön muutokset. Siellä keskustelutti tämä Lieksan perifeerisyys, sen hyvät ja huonot puolet. Se, että ihmiset kokee, että se luonnon ja luonnonvarojen omistus ei ole omissa käsissä, päätäntävalta niiden luonnonvarojen käytöstä ei ole omissa käsissä, eikä hyötyjä jää alueelle. Ja esiintyy epäluottamusta näitä paikallisia päättäjiä kohtaan, ja toki siis tämmöistä niin kuin että Helsingissä ajatellaan näin. Ja yhteisöllisyyden tukeminen oli kaikissa työpajoissa, mutta etenkin Lieksassa nähtiin tärkeänä, että näistä murroksista selvitään vaan yhdessä. Ja sitten semmoinen niin kuin merkityksellinen tekeminen kunkin taustasta riippumatta ja erilaiset työn mahdollisuudet. Nähtiin, että se nykyinen työkulttuuri on liian rajaava, että ihmiset tipahtaa sen takia pois, että erilaisia työmahdollisuuksia, toimeliaisuutta, erilaisia hoivamuotoja ei niin kuin nähdä siinä varsinaisen työn merkityksessä. Ja sitten siellä nähtiin myös tosi niin kuin positiivisia kuvia siitä, että mitä se tulevaisuus voi olla. Että Lieksassa on niin kuin ylellistä, siellä on tilaa, siellä on hiljaisuutta, siellä on rauhaa. Ja että välttämättä se kulutuksen pienentäminen ei olekaan ongelma siellä niillä alueilla, missä sitä luontoa osataan edelleen käyttää kestävästi. Toki muitakin esimerkkejä on. No Kemijärvellä meillä oli luontoelinkeinojen edustajia, siellä oli yrittäjiä ja kalastajia meidän työpajassa. Ja siellä puhuttiin sitten erityisesti niin kuin siitä luonnon käytöstä eri tarkoituksiin. Ja siellä toki sitten nämä energiahankkeet puhututti paljonkin. Siellä on muun muassa tämä vesivoiman lisärakentaminen, Kemijoen se pumppuvoimala, vihreä, enimmäkseen tuulienergia, aurinkoenergia ja sitten
hakkuut ylipäänsä. Eli että he toivo sitä, että sellainen energiapoliittinen arvokeskustelu käytäisiin, että mikä näiden alueiden merkitys tässä vihreän siirtymän, energiasiirtymän niin kuin paletissa on, mitkä hyödyt heille jää siitä, mitkä haitat jää. Ja että ikään kuin he on jo aika paljon antanut niitä resurssejaan Suomen rakentamiselle ja hyvinvoinnille ja mikä tämän nykyisen siirtymän merkitys sitten siellä on. Sielläkin esiintyy epäluottamusta paikalliseen päätöksentekoon. Nähtiin just, että niin kuin hyvätkään aloitteet ei etene päätöksentekoon ja sitten yrittäjät tekee aika paljonkin yhteistyötä sitten niin kuin omaehtoisesti. Et siellä niin kuin on tämmöinen vähän samaa kuin ehkä Lieksassakin, että entisen teollisuuspaikkakunnan identiteetti, että nähdään, että joku suuri tuotantolaitos sitten pelastaa, eikä ehkä nähdä sitä niin kuin kirjavuutta siellä alemmalla pienyrittäjyyden tasolla. Kriiseistä ja huoltovarmuudesta siellä puhuttiin, omavaraisuudesta ja nähtiin, että ennallistamistoimet voi tuoda myös mahdollisuuksia esimerkiksi matkailulle. Pitäisi jotenkin vetää samaan suuntaan. Ja Tampereella sitten oltiin kaupunkiympäristössä ja puhuttiin erityisesti hyvästä elämästä, ei niinkään paljon tästä ekologisesta kestävyydestä, vaan siitä, että minkälaista on aktiivinen kansalaisuus, tamperelaisuus ja miten erilaiset ihmiset pystyvät osallistumaan riippuen taidoistaan ja kyvyistä ja miten sitä voitaisiin tukea. Ja täälläkin tuli esille se, että se erilainen toimeliaisuus, se moninaiset työn muodot pitäisi huomioida, että vaikka se työ ei sinällään ole taloudellisesti tuottavaa, niin se ihmisille pitäisi olla mahdollisuuksia niin kuin osallistua myös sen oman aktiivisuuden ja työn kautta yhteiskuntaan. Toivottiin, ettei asuinalueet eriydy ja että ihmiset pystyisivät kohtaamaan ja puututtaisiin niihin, niin kuin siellä ainakin työpajalaiset näki, että on lisääntyvää pahoinvointia ja rikollisuutta ja toki sitten nämä leikkauspolitiikka keskustelutti siellä paljon, että miten näihin juurisyihin pystyttäisiin puuttumaan. Ja että kaikilla olisi yhtäläiset mahdollisuudet tehdä kestäviä valintoja, niin kuin tuossa Kirsi Paulinan esityksessä oli, ja päästä lähiluontoon. Ja kaikenlainen järjestö- ja vapaaehtoistyön arvostaminen ja toisten kunnioittaminen, auttamisen ja jakamisen kulttuuri. Minusta se oli aivan todella hyviä niin kuin ajatuksia siitä, että miten ihmiset voi ottaa sitä vastuuta, vaikka vastuuta pitää olla paljon myös niin kuin julkisella sektorilla, mutta että ihmiset voi myös itse kohdata toisiaan. No sitten näitä suuria kysymyksiä, miten me määritellään ja tunnistetaan erilaisia marginaaleja, miten me vihreä siirtymän toimet tuottaa marginaalisuuksia, miten sitä voitaisiin estää, miksi ja mitkä ryhmät jää kokonaan ulkopuolisiksi, mitkä äänet monistuu päätöksenteossa, että sieltä tulee niin kuin useilta tahoilta tulee tiettyjen tasojen ääni kuulluksi, miksi sitten toiset tahot ei näy ollenkaan, ja voiko sitä vaatiakaan ihmisiltä sitten tätä niin kuin osallistumista sitä kautta. Ja kuka ylipäänsä asettaa sen niin kuin osallisuuden prosessin niin kuin ne ehdot ja niin kuin tavoitteet. Et yleensähän se niin kuin osallisuuden prosessi, niin kuin vaikka tuossa Simonkin esityksessä kävi ilmi, niin on sitä, että kuullaan, mutta se todellinen niin kuin vaikutus siihen työhön on yleensä vähän vähäinen. Ja minkälaista hyvä elämä oikeasti on, miten ihmiset sen näkee. No riskejä me on listattu paljonkin siinä meidän raportissa, mutta erityisesti se, että jos ei ymmärretä eri puolilla Suomea elävien ihmisten arkitodellisuutta ja niitä erityispiirteitä. Ja miten me ratkaistaan tämä resurssien jako, että jos me pohjataan kaikki meidän toiminta jatkuvaan talouskasvuun ja korkeaan kulutustasoon, niin ei ne resurssit tule riittämään, eikä sitten myöskään toiselta pysty ehkä perustelemaan niitä vihreän siirtymän toimia ihmisille, jos se kulutustaso vaan jatkaa edelleen nousuaan. Ja työn kapea määrittely voi tuottaa noita marginaalisuuksia ja jättää huomioimatta erilaisia aktiivisuuden muotoja. Mutta toisaalta sitten, jos me ei vastata ympäristökriisiin, niin sitten kaikkein pahiten kärsii myös samat ihmiset. Ja meillä oli siis koko ajan fokuksessa niin kuin Suomen taso, mutta toki siellä puhuttiin myös sitten, mitä se tarkoittaa globaalisti. Me listattiin 10 erilaista teesiä siitä, että mitä nyt ainakin pitäisi ottaa huomioon. Näitä on tässä vähän tullutkin jo aiemmissa esityksissä.
siellä on paikallinen tieto ja tämmöiset hyödyt ja haitat. Niiden niin kuin oli tässä puhetta, että erilaiset niin kuin seurannan resurssit alkaa olla aika huonot, että miten jatkossa, ja kun näitä sujuvoitetaan näitä vihreän siirtymän hankkeita, niin onko siihen sitäkään mahdollisuutta. Ja miten annetaan tukea niille, joihin ne muutokset kipeimmin osuu. Muun muassa tämä, missä Simo, mistä mainitsi, tämä SUO-hanke on tämän JTF-rahaston hanke, mutta sitä on itsekin pohtinut, että kuinka hyvin sekään niin kuin rahoitusinstrumentti tavoittaa niitä, jotka oikeasti siitä kärsii, vai kasautuuko siinäkin niin kuin tietyille toimijoille sitä rahoitusta. Ja vastakkainasettelun ja siiloutuneen keskustelun purkaminen, ja näistä siiloista me mielellään keskustellaan tänäänkin. Eli miten me pystytään tekemään yli hallituskausien kantavaa kestävyystyötä ja politiikkaa, ja toisaalta sitten näiden eri hallinnonalojen ylittävää työtä. Ja siinä minusta niin kuin yhteiskuntatieteellisellä ympäristötutkimuksella ja kestävyystutkimuksella on iso paikka niin kuin annettavana, että nähdään nämä esteet sille työlle. Ja siellä puhuttiin myös ympäristösurusta ja luonnon eri merkityksestä ja arvoista. Että jos niitä ei tunnisteta, niitä ihmisten niin kuin kipupaikkoja siellä niin kuin päätöksenteossa, niin sit se voi pahentaa sitä niin kuin syrjäytymistä ja myös sitten eri tavoin kestävyysmurroksen toimien vastustamistakin sitten. Tästä mä ehkä jo mainitsinkin. No, me katsottiin myös sit raportissa niin kuin ylipäänsä niin kuin intersektionaalisuuden ja monikriisin kautta sitä, että se yksittäinen ihminen siellä on niin kuin aika monenlaisten eri voimien ja valtakysymysten ja haavoittuvuuksien puristuksessa, ja sitten niin kuin kriisit vaan lisääntyy ja tulee hyvin erilaisia, ja niin kuin julkisessa keskustelussa ja poliittisessa keskustelussa aina keskitytään johonkin, mutta että siellä on niin kuin sellaisessa tietynlaisessa myrskyn silmässä sitten nämä ihmiset. No, tähän vaikuttaa sitten tietenkin globaali kehitys, kansainväliset sopimukset, EU-politiikka, valtakunnan tasolla lainsäädäntö, miten turvallisuuskysymykset vaikuttaa. Me puhuttiin pehmeästä turvallisuudesta, siitä, ettei se polarisaatio aiheuta sitä, että meillä sitten myös täällä niin kuin, yhteisöjen tasolla niin kuin alkaa olla sellaisia turvallisuuskysymyksiä, mihin pitää kiinnittää huomiota. Talousjärjestelmä, peritty tilanne, polkuriippuvuudet, missä järjestelmässä me ollaan ja miten siihen pystytään, pystytäänkö sitä laivaa muuttamaan vai pitääkö tehdä joku suurempi muutos. Ja tuommoinen paikallislähtöinen omaehtoinen toiminta, sitä ne paikalliset siellä erityisesti peräänkuulutti. Tuossa on jotakin ajatuksia siitä, että mitä se voi olla. Meillä on siellä mittava lista toimenpiteitä raportissa, että minkälaisia ideoita sieltä paikallisesti tuli, mutta näissä niin kuin jotenkin kaikissa ikään kuin voisi ajatella, että yhdistyy se sosiaalisen ja ekologisen kestävyyden. Ja sitten sen niin kuin työn ja toimeentulo, se on niin kuin koko ajan siellä taustalla, mutta että kenen edellytyksillä tai kenen ehdoilla sitä toteutetaan. Onko se oikeasti kestävää ja onko ihmisillä niin kuin mahdollisuutta semmoisen merkitykselliseen työhön, että ne kokee olevansa osana tässä muutoksessa. Ja sitten niin kuin jotenkin me kuitenkin näen, että ne ajatukset, mitä sieltä tuli, niin ei ne nyt kovin radikaaleja ollut. Että kyllä ne niin kuin oli semmoisia niin kuin ihan ymmärrettäviä. Mutta toki sitten semmoinen niin kuin maaseudulle on tämmöistä ehkä huomattavissa, että semmoista maaseudulle vetäytymistä, sitä oravan pyörästä irrottautumista, omavaraisopisto esimerkiksi Pohjois-Karjalassa tai monenlaisia paluumuuttajia ja ekoyhteisöjä ja taiteilijayhteisöjä ja muita. Että onko se sitten kuitenkin radikaalia, että ihmiset saa tilaa ajatella ja kehittää niin kuin itseään, että olisiko yhteiskunnan kannalta parempi, että pysytään siinä oravan pyörässä ja niin kuin se perinteinen tuotantotalous pyörii. En tiedä, sitä voi pohtia. Joo,
mutta voidaan sitten mennä keskusteluun. Ja jos Kirsi Pauliina vedät, ei käydä ihan kaikkia laajoja kysymyksiä läpi ja voitte nostaa ihan itse esiin mitä. Oikeastaan se, miten ajateltiinkin tässä edetä, kun tämä on ollut näin mahtava tämä meidän keskusteleva ilmapiiri täällä. Kiitos kovasti, kun olette ollut niin innolla meidän kanssa keskustelemassa, että on ollut tosi kiva. Ja ajateltiin, että sen sijaan, että me niin kun ruvetaan kyselemään teiltä jotain, niin kun te olette saaneet etukäteen nähdä, että minkälaiset teemat meidän mielestä on sellaisia, että mitä me ajateltiin, että teidän kanssa olisi kiva jutella, niin me ollaan varmasti monia näistä jo käsiteltykin. Niin ajateltiin, että vuoron perään voitte nostaa sieltä jonkun kysymyksen, josta haluaisitte vielä jutella, ja mennään enemmän niin päin. Eli aloitetaanko vaikka sieltä? No, täällä on paljon tosi tärkeitä kysymyksiä, mutta jos mä saan tarttua tuohon, että mitä toimia tulisi tehdä, jotta eri hallinnon alat saataisiin toimimaan samaan suuntaan ja purkamaan hallinnon alojen välisiä siiloja, ja siihen linkittyy sitten monia muita kysymyksiä. Mutta siis, ja ylipäänsä nämä havainnot, mitkä tästä tulee, ne hyvin paljon heijastaa niin kuin, kansallista maaseutupolitiikkaa, joka on poikkihallinnollista, jossa on tiiviisti mukana STM, jossa on tiiviisti mukana YM, jossa on tiiviisti mukana eri viranomaiset eri hallinnon tasoilta. Siellä on tutkimus, siellä on kansalaistoimijat, siellä on elinkeinotoimijat. Se on laaja-alaista ja se on niin kuin kansainvälisesti, niin Suomen kansallinen maaseutupolitiikka on edelläkävijä. Et tosi paljon niin kuin heijastaa sitä, mitä me olemme tunnistaneet ja tehneet. Ja mä luulen, että me tarvitaan niin kuin vielä enemmän juuri, mitä mun mielestä, sillä kokemuksella, mitä mulla on niin kuin valtionhallinnon työstä, on kyllä se, että yhä enemmän niin istumme kyllä alas ja pohdimme niin kuin ilmiölähtöisesti niitä ongelmia. Ja esimerkiksi vaikka näihin, kun väestönmuutokseen liittyy tosi moni kysymys ja juuri tähän ikään kuin, tavallaan tämmöisen niin kuin keskittymisen kehitykseen, niin kyllä niin kuin eri hallinnon aloilla ja hallinnon alojen toimialoilla niin kuin tunnistetaan, että ei voida yksin ja kunnissa ja alueilla, maakunnissa, niin tunnistetaan, että ei voida yksin niin kuin ratkaista näitä haasteita. Ne pitää tehdä yhdessä. Ja kaikki nämä linkittyy maaseutuvaikutusten arviointiin ja just tämmöiseen niin kuin poikkihallinnolliseen työskentelyyn, mutta myöskin kumppanuuteen. Tässä on niin paljon sellaista, mikä tosiaankin niin kuin kuvastaa kansallista maaseutupolitiikkaa ja sen tekemistä. Mutta joo, me tarvitaan yhä enemmän istua alas yhdessä ja miettiä näitä ilmiöitä. Mutta se, mitä meidän pitää niin kuin vahvistaa, kun me mietitään niitä ilmiöitä. Joo, meillä on maaseutupolitiikan neuvosto, meillä on alueiden uudistumisen neuvottelukunta, meillä on saaristoaseen neuvottelukunta, meillä on kaupunkipolitiikan yhteistyöryhmä, meillä on saaristoaseen neuvottelukunta. Mä luulen, että näitä toimijoita pitää hyödyntää yhä enemmän ja sit pitää ristiinpölyttää näitä eri ilmiöitä näissäkin. Mutta sitten pitää, niin kun istutaan alas ja mietitään vaikka niin kuin peruspalvelukysymyksiä, infraa, kaikkea, mitkä niin kuin välillisesti linkittyy myöskin tähän ympäristökansalaisuuteen, niin meidän pitää yhä enemmän vahvistaa just sitä, että me otetaan selvää, että okei, mitä tämä tarkoittaa vaikka Helsingissä, Helsingin eri asuinalueilla, mitä tämä tarkoittaa niin kuin Tampereella, mitä tämä tarkoittaa 6 suuressa kaupungissa, C21-kaupungeissa, seutukaupungeissa, mitä tämä tarkoittaa harvaan asutulla maaseudulla, mitä tämä tarkoittaa harvaan asutun maaseudun haja-asutusalueella. Siis miettiä enemmän niin kuin siitä paikallisuudesta ja alueellisuudesta. Ja meillä on välineitä, meillä on osaajia, meidän pitää niin kuin ristiin pölyttää meidän ajatuksia ja osaamista. Joo, jos vedän yhteen tuosta, niin tulee mieleen sellainen ajatus, mitä Simo on tuonut tässä tosi paljon esille, että meidän pitäisi tuoda yhteen ilmiölähtöisyys ja kontekstuaalisuus. Eli tavallaan sen niin kuin tavallaan niin kuin paketin yhdistäminen, jotka monesti ei välttämättä ole yhdessä, vaan ajatellaan, että ilmiölähtöisyys on sellainen laaja ja kontekstuaalisuus on sellainen paikallinen. Mutta niiden yhteen tuominen, ehkä jos kuuntelen sua oikein, niin olisi tämä. Erinomaisesti. Nyt mun pitää kirjoittaa toi alas, että osaan lyhyesti. Joo, kumpi haluaa jatkaa?
Joo, eli tosi mielenkiintoisia tuloksia näistä osallisuustyöpajoista, että meillä STM-hallinnonalalla osana meidän strategiaprosessia järjestettiin tällaisia osallisuustyöpajoja myös, että minkälaista se hyvä elämä voisi olla, ja siellä tuli aika samanlaisia ajatuksia, eli se syntyy se hyvä elämä lähiyhteisöstä, luonnosta, arjesta, hoivasta ylipäätään, eli aika samantyyppisiä vastauksia. Ja ehkä tässä sitten, jos miettii vähän laajemmin, niin meillä on THL on selvittänyt, että miten päätöksenteossa voidaan ottaa huomioon ekologiset, sosiaaliset ja taloudelliset vaikutukset ja tutkinut eri maissa, että miten siellä on tavallaan uudistettu sitä päätöksentekoa. Ja esimerkiksi Walesissa järjestettiin 2 vuotta kestävät tällaiset kansalaisdialogit, jossa sitten siellä järjestettiin dialogeja ihan missä vaan sai järjestää dialogeja. Näitä tuloksia kerättiin yhteen ja niistä muodostui sitten tällainen kuin tulevien sukupolvien hyvinvoinnin laki. Eli tavallaan kysyttiin kansalaisilta, että minkälaista tulevaisuutta te haluatte sinne vuoteen 2050. Ja se muutettiin laiksi, joka pitää ottaa huomioon lainsäädännössä aina kun hallitus vaihtuu. Aivan loistava esimerkki. Loistava esimerkki ja hyvä esimerkki tästä poikkihallinnollisesta yhteistyöstä, mitä Antonia tuossa nosti. Mä voisin ehkä tuohon nyt miettiä ympäristöministeriöä tätä oikeudenmukaisuutta ja osallistamista, niin kyllä me Yömässä, mä lähden nyt vaan itse enempi sillä strategiatasolla toimin, niin musta on hienoa, että ihan Yömän strategiassa ihan pääviesteinä on se, että tätä oikeudenmukaista siirtymää valmistellaan vuorovaikutuksessa kansalaisyhteiskunnan sekä sidosryhmien kanssa. Eli tämä on meidän tosi korkealla siellä ihan strategian niissä pääviesteissä ja tietenkin sitten sitä seurataan ja tehdään toimia. Ja tuosta katsoin just esimerkkinä, kun puhuttiin ennallistamissuunnitelmasta, niin siinä on käynnistymässä itse asiassa musta ihan ensi viikolla, sen takia pitää vähän luntata, niin tämmöinen kansalaispaneeli. Eli siinä oli 8000 ihmisen satunnaisotanta ja siitä on ilmoittautu halukkaiksi. Sieltä valitaan 50 panelistia ja siitä tulee tämmöinen monipuolinen ryhmä ja siitä tulee sitten julkilausumaa kannanottoa muun muassa, mutta että osoituksena ehkä, että sitä strategiaa sitten viedään eteenpäin. Mä en ole itse niin syvällä, mutta joo. Lähteekö se 18-vuotiaasta ylös? Just sanoin, että mä en ole sitä itse ollut toimeenpanemassa, että sen takia mäkin joudun vähän lunttaa. Toivon, joo. Kysymys on mun mielestä noissa nimenomaan se, että millä tavalla huomioidaan, että nuoret on mukana tämän tyyppisissä dialogeissa. Koska se on hirveän tärkeä asia, että siinä ei käy niin, että muodostetaan lakeja ja yhteistä niin kuin kansalaisyhteiskunnan ymmärrystä, josta nuoriso on laitettu kokonaan sivuun. Tämä on mun mielestä yksi tosi tärkeä asia, johon pitäisi kiinnittää huomiota just siinä tavallaan, kun sanoit, että strateginen painotus on toi yhteistyössä kansalaisyhteiskunnan kanssa, koska niihin liittyy monesti ihan siis kaikenlaisia lainsäädännöllisiä kysymyksiä, että miten nuoria voidaan osallistaa, koska se on erilainen. Tässä strategia jatkaa erityistä huomiota kiinnittäen haavoittuvien ryhmien, saamelaiset, lapset, nuoret, ikääntyneet ja vammaiset kuulemiseen ja osallistamiseen sekä sukupuolten väliseen tasa-arvoon. Näin sanoo Yömän strategia, mutta se miten se nyt sitten näkyy, mutta kyllä se, että näkyykö se. Mutta nyt mä en tiedä yksityiskohtia, mutta kyllä omasta mielestä tosi hyvin me ollaan nuoria, ollaan huomioita ja toivon, mutta en tiedä oikeasti, tämä on niin uutta. Tämä on nyt teille ihan, mä en tiedä, onko se tässä julkistettu näin, että en ole itse ollut sitä tekemässä. Mutta ja sitten ehkä nostaisin tuosta itse, taas missä itse vahvasti mukaan tuossa tutkimustoiminnassa, kun se on se oma duuni, on se tutkimusjohtajana toimiminen, niin taas tutkimuspuolella, sä nostit hyvin tuo THL:n hanketta, niin mä itse vedän sen ohjausryhmän puheenjohtaja semmoisessa isossa Repower se on puhtaan energiasiirtymän, mutta se on puhtaan vihreän siirtymän hanke, jossa se on 14 miljoonaa hanke tuolta EUsta ja siinä on Syke vetää, siinä on VTT ja GTK mukana, mutta siinä on aivan keskeisenä on nimenomaan tämmöinen tietoperusta ja tiekartta siihen kestävään ja oikeudenmukaiseen siirtymän toteuttamiseen. Ja se on se, mitä itsekin sitten myös näissä poikkihallinnollisissa tutkimuskeskusteluissa, nythän Suomessa satsataan T&Kh:hon, eli nythän me on tavoite, että 4% BKT:stä niin meidän T&K olisi ja laitetaan lisäresursseja. Ja itse on tosi tiiviisti mukaan niissä keskusteluissa. Minusta tehdään hyvää työtä. Suomi ollaan
ekan kerran nyt valitsemassa tämmöisiä strategisia T&K-teemoja. Ne aiheuthan nyt on julkistettu, ne oli kuulemiskierroksella. Ja itse kyllä vaikutin tosi vahvasti, että siellä on mukana kestävyyssiirtymä, siellä on mukana, että se on aidosti kestävä ja oikeudenmukainen. Mutta kyllä niitä keskusteluja sai käydä poikkihallinnollisesti, missä se teknologia, kyllä me ollaan niin insinöörikansaa, että kun puhutaan T&K, iistä ja kestävyys tai vihreästä siirtymästä tai puhtaasta, millä termillä, niin se teknologia, että satsataan teknologiaan, niin sillä me saadaan Suomi nousuun. Ja itse on nimenomaan ollut, ja saan tästä paljon taustatukea, niin se, että se ei onnistu, jos ei se ole oikeudenmukaista. Teknologia ei tätä ratkaise, tai että se on aidosti kestävää. Että kyllähän me nähdään todella paljon myös niitä kestävyyshaasteita tässä vihreässä siirtymässä. Eli se, että se planetaarinen kolmoiskriisi, eli myös se ympäristön saastuminen, mikä ehkä jo tänään, se on ilmastonmuutos, luontokato, mutta myös sit se vesistöjen tila, ympäristön saastuminen ja sitten se oikeudenmukaisuus. Eli tämä on tosi kompleksi, iso haaste, ja sen tutkimuksen ja meidän niin kuin tulevien T&K-painotusten pitää huomioida se. Ja ainakin tällä hetkellä se on huomioitu, että kesäkuussa nämä T&K-teemat itse asiassa tulee ulos, ja toivotaan, että se pysyy siellä. Että siellä on jotain poliittisia kierroksia, ja sitten käydään, ja ne tulee. Mutta tämä on ollut ehkä se, niin kuin, mikä on niin kuin se yömän tulokulma, mitä itse edustan, niin on ollut näissä T&K-keskusteluissa, että me saadaan sitä mukaan siihen. Teknologikysymykseen tekee mieli vain sanoa, että siinä on hirveän usein mukana se ajatus, että teknologia ratkaisee, joten meidän ei tarvitse niin kuin lopettaa kasvua. Meidän ei tarvitse lopettaa ylikulutusta, koska teknologia ratkaisee asiat, ja se on hirveän ongelmallinen. Ja siis mielenkiintoistahan on se, Akatiimi-lehdestä luin, en muista tutkijoiden nimiä, mutta viitattiin siihen, että kansainvälisesti niin 704% enemmän on rahoitettu näissä kilpailutetuissa tutkimusrahoituksessa niin just luonnontieteitä, kun kyse on ilmastopolitiikasta ja ympäristöhaasteista. Viime vuosikymmenen aikana niin oliko 68% SASTN-rahoituksesta on mennyt luonnontieteisiin, näihin teknologioihin, ja me tarvitaan yhteiskuntatieteitä, jotta me saadaan nämä meidän niin kuin yhteiskuntatoimijat, yhteiskunta niin kuin muuttumaan. Mutta siis se, mitä mä olin sanomassa, että mehän tosiaan tällä hetkellä valmistellaan valtioneuvoston 3. maaseutupoliittista selontekoa, joka on poikkihallinnollinen ja koskettaa kaikkia näitä kysymyksiä. Ja meillä on myös ollut sitten erillinen niin kuin lasten ja nuorten kuuleminen. Ja se on kyllä ryhmä, joka ei tunnisteta näistä, niin kuin, koska just kannustan YM ja STM niin kuin aina huomioimaan paitsi nämä eri väestöryhmät ja haavoittuvassa tilanteessa olevat ryhmät, niin erilaiset paikat ja erilaiset alueet, koska se ei riitä, että me seurataan maakunta- tai hyvinvointialuetasolla, koska useimmissa maakunnissa hyvinvointialueilla niin yli 50%, 60% asuu. Yleensä sitten jo mennään ihan sitten sinne maakuntakeskukseen tai sitten kakkos-kolmoskaupunkiin, niin niissä 3. Ja sitten jää kaikki muu niin kuin väestö ja ne erityispiirteet huomioimatta. Mutta me ollaan tosiaan niin kuin osallistettu vuodesta 2020, niin meillä on ollut tämmöisiä niin kuin dialogikiertueita kansallisia. Ja tässäkin ehkä, koska hyvä elämä, sekin niin kuin maaseutupolitiikan puolella on ollut pitkään se semmoinen niin kuin tematiikka. Tässäkin olisihan se hyvä, että me puhuttaisiin keskenämme. Että että nämä tulokset tuli meillä, me ollaan osallistettu näin paljon näillä alueilla näin. Että se niin kuin just niin kuin tulosten tavallaan semmoinen koonti, koordinointi. Siinä me ollaan edelleen siiloissa, johtuen ehkä myöskin siitä, että kyllä meillä on ihan hirveä kiire. Et me ei välttämättä niin kuin ennätetä, ja sitten me ei välttämättä niin kuin saavuteta tai tunnista, että meilläkin on niin kuin, me kaikki toimimme, mä sanoisin, että me toimimme myöskin siilojemme ulkopuolella verkostomaisesti. Ja jokaisella toimijalla on oma verkosto, mutta väitän, että myös esimerkiksi luontopaneeli toimii luontopaneelin verkoston sisällä, koska onko maaseutupoliittiset verkostot. Me esimerkiksi rahoitetaan kestävän kehityksen viikkoa. Se on meidän rahoittama niin kuin alhaalta ylös, mahdollistetaan tuoda esille paikallislähtöistä niin kuin arjen kestävän kehityksen ratkaisuja tai kestävyysmurrosta. Se on maaseutupolitiikan rahoitettua niin kuin toimintaa, koordinointia. Me tehdään tosi tiiviisti yhteistyötä kestävän kehityksen toimikunnan kanssa. Mutta jotenkin niin kuin siis aika.
aika on kyllä semmoinen kullan arvoinen resurssi. Ja aikaan vedoten. Simo haluaa sanoa jotain tähän väliin ja sitten saat... Ihan haluan tuohon tutkimus, kun se kysymys nousi esille, niin todeta sen, että se on ollut vähän ongelmallista, että meillä on tämmöinen, voisi sanoa generaalien tutkimusalojen dominanssi myös tässä kestävyyssiirtymässä, kestävyysmurroksessa, että halutaan sellaisia valtakunnallisesti ikään kuin relevantteja tutkimusaiheita, mutta ei tajuta sitä, että me juuri tarvitaan paikallisten mosaiikkien, paikallisten niin kuin erityissuhteiden esiinnosto. Siinä voisi olla koordinaatiota paljon enemmän valtakunnallisesti, ja sitten näitä, mä tiedän, että on pilvin pimein erilaisia projekteja, jotka käsittelee niin kuin oman alueensa samanlaisia kysymyksiä eri puolilla Suomea, mutta eivät ole tietoisia toisistaan. Että tämän tyyppinen koordinaatio, jos olisi mahdollista, niin se olisi kyllä todella hyvä, koska niin kuin sä sanoit, niin tämä oikeudenmukainen siirtymä nimenomaan kaipaa lisää tämmöisiä yhteiskunnallisesti relevantteja kysymyksiä. Katsokaapa Suomen Akatemian huippuyksikköhän on ensimmäisen kierroksen, ketä sinne meni jatkoon. Ne on ainakin 80, ellei 90% luonnontieteellisiä huippuyksiköitä. Sellaista, se tavallaan tuo hirveän isoa painotusta yliopistosektorilla ihan valtavasti. Ole hyvä. Joo, tuosta ehkä yhteisistä prosesseista. Voisit nostaa yhden yhteisen prosessin, missä me ollaan yhdessä mukana. Eli mun mielestä hyvin nyt valtioneuvostotasolla tehdään ennakointia. Ja me tuossa julkaistiin, me ollaan siis molemmat tässä, STM ja mä YÖM edustajasi ennakointityössä, ja julkaistiin tämmöinen toimintaympäristöanalyysi. Se on tosi pitkä, se on hyvä, mutta se on noin 500 sivua, mutta sitten siinä tiivistelmässä, niin sinne haluttiin nostaa ihan ne tärkeimmät nostot. Niin itse sain sinne tämän kirjauksen, että siellä on se, että vihreän pitää olla oikeasti aidosti oikeudenmukaista ja aidosti kestävä ja oikeudenmukaista. Mutta tämä on kuitenkin nyt sitten valtioneuvoston yhteinen tulevaisuuskatsaus, ja siellä tiivistelmätasolla nämäkin asiat, mistä tänään on puhuttu, kyllä todetaan. Ja mun mielestä siinä näin virkamieskunnan ja näin ministeriöiden välinen yhteistyö on ollut tosi hyvää. Ja nämä asiat, mitä tästäkin on tänään ollut pöydällä ja keskusteltu, niin kuin noissakin sun esimerkkeistä tuli, musta näkyy hirveän hyvin siellä meidän ennakointityössä. Nyt ollaan vaiheessa tehdä erilaisia skenaarioita, ja sekin on tosi tärkeää, että me voidaan yhdessä hallinnonalueen rajojen yli miettiä tulevaisuutta, erilaisia skenaarioita. Joo, tosiaankin tässä toimintaympäristöanalyysissä, niin siihenhän osallistettiin aivan valtavasti hallinnonaloilta tutkijoita, että kun se muodostettiin tämä lähes 500 sivua, ja nyt tosiaan tulevaisuusselonteko julkaistaan tuossa nyt toukokuun aikana, kesäkuun aikana viimeistään, ja siinä myös ollaan käyty tällaista laajaa keskustelua siitä tulevaisuuden vaihtoehtoisista skenaarioista, ja sitten miten varaudutaan niihin. Ja nyt kun mä kuuntelen tätä keskustelua, ja ehkä myös oman työni kautta, niin tavallaan niin kun tarvittaisiin ehkä enemmän sitä koordinaatiota, siilojen ylittämistä, ehkä kansallista ohjausmallia, johon yhdistyy myös alueellinen ja paikallinen ohjausmalli. Et ei tavallaan siiloissa niin viedä tätä asiaa eteenpäin, vaan Suomen kokoisessa maassa niin olisi ehkä hieman koordinoidumpaa vielä. Mistä tämmöinen koordinaatio, mistä se voisi tulla? Mikä on sun ajatus siitä koordinaatio, jos tarkennat pikkusen, mikä sulla oli mielessä siitä tavallaan, että tarvittaisiin tämmöistä koordinaatiota, niin mistä se voisi tulla? Esimerkiksi Virossa ollaan tehty tällaiset pitkäaikaiset tavoitteet vuoteen 2050, ja nämä pitkäaikaiset tavoitteet niin otetaan huomioon jokaisessa hallitusohjelmassa, ja niille tehdään omat tällaiset toimeenpano-ohjelmat. Eli tavallaan onko se siis ollut hallituksen vai kuka sen on tavallaan niin kuin tuottanut tämän, että näin on? Ne pitkäaikaiset tavoitteet. Siinä oli myös tällainen osallistava... Mikä se oli tavallaan? Me yritetään hakea sitä, että mistä me se koordinaatio tavallaan, kuka sen aloittaisi? Se oli varmaankin parlamentaarisesti päätetty, että tällainen tehdään, ja sitten varmaan virkamiehet poikkisektoraalisesti sen toteutti. Kyllähän meillä on kestävän kehityksen toimikunta, ja meillä on siellä, nyt me jos mietin, mikä sen strategian Suomi, jonka haluamme, muistaako joku paljon, mutta että ehkä se resurssien puute, että tarvitaanko me uutta tai pitäisikö meidän tarkastella. Ja monesti sitten, kun meillä on näitä poikkihallinnollisia ryhmiä, jos niillä oikein on mandaattia, eikä resursseja, eikä toimeenpano, valtaa, niin silloin se ei oikein etene se työ kuitenkaan. Muistan sen ajan, siis kestävän kehityksen, se oli ennen YM:n alla, joskus mitä siitä on pari, mutta sitten just todettiin, että se meni, että se on VNK:n alaisuudessa, jotta se olisi läpileikkaavaa, ja siihen tulisi vahvemmin tämä laajemmin tämä kestävyys. Ja mun mielestä siinä on hyvät palikat olemassa, mutta ehkä se, että se ei ole noussut tässä keskustelussa, osoittaa, että ehkä se on myös niinku resurssien puute, ja onko siellä sitten kaikilla haluaa viedä sitä työtä
sitten. Ennen kuin annan puheenvuoron, niin sanon, että meillä on 10 minuuttia aikaa ennen kuin meillä napsahtaa kamera pois päältä. Eli mä ehdotan, että sillä aikaa kun sä sanot sun puheenvuoro, joka sulla oli mielellä tosi lyhyesti, niin otetaan sitten loppuun vielä sellainen yksi ajatus, jonka haluatte meidän kanssa jakaa tämän keskustelun päätteeksi, joka tulee nimenomaan sieltä, missä te istutte niin kuin syvässä päässä. Eli mikä on teidän niin kuin viesti meille tämän keskustelun jälkeen, kun nyt vähän tiedätte, millainen me ajatellaan, mitä me ollaan tehty, joka me voitaisiin viedä puolestamme kotiin ja omiin yhteisöihimme. Mutta sano, mitä olit sanomassa oikein lyhyesti. Joo, siis semmoinen, että kun meillä on tosi paljon niin kuin olemassa olevia rakenteita ja toimijoita, niin juuri niin kuin niiden hyödyntäminen ei tarvitse keksiä pyörää uudestaan. Ja myöskin ajatellen tätä, niin esimerkiksi niin kuin leader-ryhmät on semmoinen yhteisölähtöinen paikallinen kehittäminen, on semmoinen toimintamalli, joka on aivan loistava. Ja sitä voisi hyödyntää niin kuin laaja-alaisemmin niin kuin kaikissa EU-rahastoissa, jos sanon niin. Joo, hyvä. Kiitos. Eli sitten, mitä haluatte sanoa meille läksiäisiksi? Mä haluan sanoa se asia, mistä mä oon huolissani. Se on, meidän täytyy edistää vihreitä siirtymää. Se on musta, mutta se huoli, että kuinka oikeudenmukaista ja kuinka aidosti kestävää se on. Meillä on tässä tosi paljon työtä. Ja kaikki tämä, että miten me tehdään sitä, niin kuin tehdään eri tasoilla sitä työtä yhdessä tutkijoiden kanssa, yhdessä eri toimijoiden kanssa, eri tasoilla, eri alueilla. Niin tämä on se meidän iso haaste kyllä. Kiitos. Hyvä viesti viedä kotiin. Tavallaan, että miten tällaiset kestävät valinnat, elämäntavat mahdollisiksi ja helpoksi. Tämä oli suoraan siitä raportista. Tämä oli mun mielestä aivan loistava lause. Että miten niin kuin yhdistetään tämä sosiaalinen ja ekologinen kestävyys siinä yksilön ja yhteisöjen elämässä ja tuetaan sitä. Et tulee mieleen, että oliko se niin kuin ennen vanhaan, niin kuin, että se oli niin kuin automaattista. Että miten se saadaan takaisin. Että sitä ei tarvitse erikseen miettiä. Todella hauska ajatus pohdittavaksi jatkopohdintoihin meille. Ehkä semmoinen ajatus, mikä yleensä tulee eri keskusteluissa, kun valmistelee asioita ja seuraa, niin se on ihmeellistä, että meihin suomalaisiin on jotenkin iskostettu. Se varmaan juontuu siitä, että miten meidän yhteiskunta on rakentunut. Jotenkin, että aina pitää olla leveämmät harteet. Se on ihmeellistä. Mutta me puhutaan aina leveämmistä harteista, ihan niin kuin julkisissakin rakenteissa. Leveämmät harteet on aina parempi. Mutta olisiko se resilientimpää ja niin kuin, vaikuttavampaa, jos meillä olisi useampi, vähän kapeampi niin kuin harteinen toimija, ja sitten me toimittaisiin yhdessä. Niin tämä niin kuin monimuotoisuus, erilaisuus, moniäänisyys, niin sen eteenpäin vieminen on niin kuin todella tärkeää. Loistava metafora. Käytin itsekin niitä leveämpiä hartioita tuossa aikaisemmin. Tarkoittaa itse asiassa juuri tuota, että monet kapeat hartiat vierekkäin voi olla niin kuin paljon parempi ajatus. Ihan älyttömän hyvä. No sit Anna, mikä on sun viimeinen ajatus, jonka haluat sanoa? No ensinnäkin haluan kiittää tietenkin todella paljon, että te tulitte tänne ja me saadaan tästä eteenpäin viemistä. Me toivotaan, että me saadaan, että yhteiskuntatieteellinen ympäristötutkimus saa resursseja jatkossa ja me voidaan tutkimustyön kautta ja tämän tutkimustulosten jalkauttamisen kautta niin kuin olla viemässä tätä eteenpäin. Ja toivottavasti tästä nyt jonkinlaisia yhteyksiä syntyy sekä henkilöiden välillä että eri toimialojen välillä, mutta kiitän kaikkia lämpimästi osallistumisesta. Simo, viimeiset sanat. Ei mulla sen kummempaa. Tässä mun mielestä pajatso tyhjeni aika täydellisesti. Mä oon hyvin samanmielinen tästä niin kuin koordinaation tekemisestä, mutta myös tästä yhteistyön jatkamisesta. Että noin luontopaneeli on opettanut siihen, että kyllä niin kuin tutkijoilla on vähän taipumusta välillä niin kuin lokeroitua sinne omaan norsunluutorniinsa ja tehdä työtä ilman niin kuin suoraa kontaktia reaalimaailmaan. Ja mun mielestä tämmöinen niin kuin ministeriöiden kanssa tapaaminen on osoittautunut paljon mun ennakkoluuloja paremmaksi tavaksi niin kuin kehittää toimintoja ja siis saada aitoja vaikutuksia. Että semmoinen viesti ja kiitos teille, että osallistuitte tähän. Joo, ja niin kuin puheenjohtaja aina mielellään tekee, hän säästää viimeisen puheenvuoron itselleen. Se oikeastaan ajatus, minkä mä niin kuin hoksasin, mistä me ei olla vielä puhuttu, jonka toivoisin sitten puolestaan, että te viette
koteihinne ja mihin verkostoihin ne sitten menettekin tästä, on se, että ympäristöoikeudenmukaisuus ja oikeudenmukainen kestävyysmurros näyttäytyy helposti tämän tyyppisissä keskustelussa, niin kuin me ollaan puhuttu, kansallisena versus alueellisena paikallisena kysymyksenä. Mutta me ei olla hirveästi puhuttu siitä, että mitä tarkoittaa ylipaikallinen ja ylikansallinen oikeudenmukaisuus. Puhutaan monesti globaalista oikeudenmukaisuudesta, joka on vähän harhaanjohtavaa, koska yleensä se on ylipaikallinen tai ylikansallinen kysymys, mietitään vaikka ruokaturvaa tai tämän tyyppisiä vesikysymyksiä, joka oli just tulevaisuusvaliokunnan selonteossa keskeinen aihe, joka tuli muuten eilen ulos, silloin tosi hyviä juttuja, luin sitä tuossa aamulla. Eli meidän pitää myöskin niin kuin muistaa se tavallaan kytkeytyneisyys ja katkeutuneisuus, joka on niin kuin globalisoituneessa maailmassa aivan niin kuin, loputtoman moniulotteinen. Eli millä tavalla me tehdään kestävyysmurros sillä tavalla, että jos me niin kuin huomioidaan marginaalikysymyksiä täällä Suomessa, mitä me ollaan tehty tässä hankkeessa, että ne ei pääty tuottamaan epäoikeudenmukaisuutta sitten jossain muualla. Et se on mun mielestä semmoinen hirveän tärkeä kysymys, joka helppo on laittaa tuonne taustalle, että huolehditaan siitä sitten, kun ollaan niin kuin omat asiat huolehdittu, mutta mehän tiedetään hyvin, että ne on näitä meidän omia asioita, niin kuin esimerkiksi nuo ihanat olivit tuossa, joita maisteltiin, joita ei Suomessa kasva. Eli näin voisin ehkä päättää tämän keskustelumme ja tästä jatketaan sitten ohjelman mukaisesti. Kiitos tosi paljon. Oli ihana jutella teidän kanssa. Kiitos.